paluun jälkeinen ensimmäinen luento on käynnistymässä ja meillä on H-hetkeen noin tunti just nyt ja musta tunnelma on ihan suuremmoinen. Musta se on valtava, ihana tällainen kihelmöivä, sellainen hyväenteinen lupaus, joka väreilee täällä salissa. Ja tuntuu siis tosi hyvältä niin olla ihan elossa tässä niin, ja virittyy niihin kaariin, mitkä mä toivon tässä luennossa ihanasti myöskin kerää yhteen joitain sitten aikaisempia luentojen teemoja ja sitten samanaikaisesti avaa näkymiä eteenpäin. Niin semmoisen ryhmän kanssa, josta mä ehkä odottaisin tällä kertaa vielä jokin erityisen paljon, että kuitenkin meillä on aina täällä upea porukka, mutta ehkä tämä erityistilanne tähän tuo semmoisen oman sävynsä ja tietyn mausteensa kautta, niin tunnelman energia niin kohoaa erityisiä herkkyyksiä ja sitä kautta sellaisia ylärekisteri suuremmoisuuksia, joiden kaaret on ikimuistettavia. Nyt kohti ajattelun liikettä. Kiitos, että olette tulleet paikalle, hyvät ystävät, ja kiitos näistä äskeisistä tervetuloa aplodeista. Tässä on kyllä ihan hienoa olla paikalla elossa. Ja tarkoitus meillä on nyt tänään niin ehkä vähän yhteen kokoavasti käydä jotakin keskeisiä teemoja läpi nyt huomioiden sen, että tästä kokonaisuudesta, mikä minulla oli mielessä jotakin, nyt jäi pois. Mä silti uskon, että kaiken kaikkiaan niin se, mitä tässä nyt syntyy, niin niiden tavoitteiden suhteen, mitkä kevään aluksi asetettiin, niin ehkä meidän mieli avautui aika upeastikin sitten kuitenkin kohti niin sellaisia herkkyyksiä, meidän kautta sitten ehkä teemat näyttäytyy nyt justiin tämän kerrankin kautta niin erikoisen tarkasti. Mutta jotta me pääsemme tässä, hyvät ystävät, kunnolla liikkeelle, saamme instrumenttimme viritettyä, niin tempastaan tähän asianmukainen hellän dynaaminen poskisuukotus, voimahalaus, Gimme 5 tervehdyksellinen energiahetki. Loistavaa, loistavaa, just näin, erinomaista. Yksi tämmöinen, jos ajatellaan lähestymistavallisesti, niin etenemisen tapa, mikä ehkä tässä on jollain tavalla ollut mukana, ja minkä mä nyt tässä ehkä nyt erikseen tällä kertaa nostaisin esiin, on siis tällainen ajatus, että jos jotain sellaisia tavallaan päälauseita, siis esimerkiksi vaikka, että meissä on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle, tai vaikka, että parempi ajattelu synnyttää parempaa elämää, siis ikään kuin jonkun lauseen kautta, että siinä tarvitsee olla ikään kuin sen kummempi, niin erillisenä aforismina tai erillisenä kiteytyksenä, sen ei välttämättä tarvitse olla kielellisesti jotenkin erityisen sävykäs tai mielenkiintoinen, mutta jos on sellainen lause, joka kerää yhteen, niin sen kyseisen henkilön kannalta, sanotaan vaikka mun kannalta, niin mun kannalta, niin jotakin olennaisia teemoja, niin se voi olla hyödyllinen nostaa esiin se päälause. Ikään kuin, että no, tämä on yksi mun niin kuin päälauseita, joka ei tarkoita sitä, että se pitäisi olla jonkun toisen päälause, mutta voihan sulla olla joku päälause kuitenkin, joka sä oot ikään kuin tehnyt itselle selväksi, kun sä oot asiaa vähän pohtinut, että joo, mä oikeastaan ajattelen näin. Itse asiassa mä ajattelen aika fundamentaalisesti, aika perustavasti just näin, vaikkapa, että ihmisissä on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle. Tai vaikkapa, että ajattelun kautta niin paremman elämän todennäköisyys kasvaa, joka takia luon tilanteita, missä olen huomannut, että sen kaltaisessa tilanteessa saan aikaiseksi parempaa ajattelua.
ja sitten se henkilö kerää yhteen niin sen kyseisen ajatuskokonaisuuden siihen johonkin vaikkapa päälauseen alle, joka voi olla vaikka muotoa, että parempi ajattelu synnyttää parempaa elämää. Tämä on yksi sellainen siis mun oma työskentelyn tapa. Ja nyt kun sitten, niin mä olin ambulanssissa, niin mulla ei oikein ollut selvää, että mihin mä olin niin menossa. Mä jotenkin kuvittelin, että mä oltiin menossa sillä ambulanssilla johonkin Espoon sairaaloista, mutta kun mä itse asun Helsingissä, mä oikeastaan tiedä, mitä Espoossa on sairaaloita, mutta mä en joka tapauksessa tiedä, minne se on menossa se ambulanssi. Mutta mulla tuli tällainen siis lause siellä ambulanssissa mieleen, joka meni sitten loppujen lopuksi siis Meilahteen, niin että kuinka on mahdollista, että mä en ole nähnyt, että on olemassa niin paljon hyviä ihmisiä. Ja että selvästikin mun ajattelu on monasti niin ikään kuin jäänyt kiinni johonkin semmoisiin pintahäiriöihin tai pintapuutteisiin. Niin kuin tietysti katse voi jäädä kiinni johonkin sellaiseen asiaan, joka on tosiasiassa niin aika lailla pieni yksityiskohta jossakin kokonaisuudessa, mutta silti ikään kuin katse voi jäädä kiinni just siihen ja sitten lähteä pyörimään ikään kuin sen jonkun itsessään yksittäisen asian, joka jostakin näkökulmasta ehkä sitten on oikeastikin puute niin ympärillä, niin koko se tarina jotenkin koskien. Niin siis sillä ambulanssissa niin tällainen ajatus mulle tuli mieleen, että kuinka on mahdollista, että mä en ole nähnyt, että on olemassa näin paljon hyviä ihmisiä. Ja nyt se mun ajatus ei ollut siinä niinkään niitä huipputason ammattilaisia koskeva ajatus ammattilaisina, vaikka sekin oli osana siinä varmasti, vaan ylipäätänsä ikään kuin ihmisiä koskien. Että jos on tämmöinen yllättävä tilanne, niin tietysti on semmoisia ihmisiä, jotka on kouluttautuneet just sen tyyppisen yllättävän tilanteen varalta. Ja se toimii niin kuin mielettömällä, huikealla ammatillisuudella siinä tilanteessa, joka silloin, jos on sen sisällä, herätää valtavaa arvostusta ja jättää siis semmoisia jälkiä varmaankin siihen ihmiseen, jotka semmoisina tunnemerkkeinä niin pysyy hänen sydämessään aina, ainakin mun kohdalla on näin. Koskien niitä ammattilaisia, ketä mä siitä tilanteesta käsin sitten näin. Heti täältä Dipolis käsin edelleen sitten sinne Meilahteen. Mutta nyt mä ajattelin laajemmalti, en siis pelkästään tämän ammatillisen ulottuvuuden näkökulmasta, vaan siis sitä ajatusta, että kun sitten mä olin sairauslomalla sitten pikkuhiljaa, niin mä jaksoin liikkua vähän kodin ulkopuolelle aluksi oikeastaan vain jonkun yhden korttelin verran. Niin siinä on siis hämmästyttävää se, että kun ihmiset ilmaisee myötätuntoa, että kuinka niin kuin pienilläkin asioilla sen pystyy tekemään, se on niin kuin myötätunnon ilmaisemisen, joku katse, joku sellainen peukutus jostakin ohimenemästä autosta. Ja kuinka paljon on siis semmoista myötätuntoa, mä ajattelin, siinä tervehtymisen prosessin kuluessa, myöskin niiden erilaisten viestien kautta se ilmeni, mitä siis kirjaimisesti tuhansittain tuli, mitä monestikaan ihmiset ehkä me tulla ilmaiseeksi, ja joka sitten, jos siihen onkin yhtäkkiä mahdollisuus, niin on antaa sen kokonaiskuvan oikeastaan, jonka valossa ehkä se normaali tilanne onkin jossakin suhteessa oikeastaan aika harhaanjohtava. Että tavallaan sanotaan, että kuinka myötätuntoisia ihmiset on, vaikkapa kysymys, niin kyllä me jokaisen meistä on joku ikään kuin tämmöinen yleisarvio siitä, että me asetamme sen johonkin kohtaan. Totta kai meillä on sellaisia tuttavia, ystäviä, rakkaita, joista me tiedämme, että he ovat hyvin myötätuntoisia. Mutta se voi olla, että se meidän arvio toisistamme myötätunnon ulottuvuuden suhteen, niin oikeastaan vetää sen rajan alemmaksi kuin mikä on tosiasiallinen realiteetti, joka on tarkoittaa tietysti meidän osalta toisiin nähden sitä, että voi olla, että me itse annetaan myöskin ympäristöömme meidän myötäelävyyden tosiasiallisen kyvykkyyden suhteen, niin kuva alakanttiin, se on mahdollista. Ja johonka nähden sitten, jos me ajatellaan sitä ajatusta, että
parempi ajattelu synnyttää parempaa elämää, ja sitten ajatellaan edelleen, että ihminen haluaisi elää arvojensa mukaisesti. Sanotaan vaikka, että jos hän niin kuin todella kokee jotain, vaikka myötätuntoa, että se on niin kuin hyvä asia ihmiselle, kokea myötätuntoa ja ilmaista myötätuntoa, että yhteisö on parempi, jos ihmiset on myötätuntoisia vaikkapa, tai henkilö voi ajatella arvotasolla. Niin silloin siis se ajatus, missä se henkilö saisi kiinni tässä kohdassa vaikka myötätunnon teeman suhteen, niin voisi sitten jonkun asteisesti tehdä todennäköisemmäksi sitä, että hänen ehkä elämänsä sitten tosiasiallisesti jossakin myöhemmässä vaiheessa siis olisi myötätuntoisempaa. Huomakkaa, että toinen tapa ajatella, että tämä on näin, että kun yhdessä vaiheessa mä tein yhteistyötä Helsingin kaupunginteatterin nykyisen johtajan Asko Sarkolan kanssa, joka on siis briljantti näyttelijä. Tämä on siis kerta kaikkiaan aivan huikea näyttelijä. Ja tietysti niin kuin meidän teatterin keskeisiä johtohahmoja kaiken kaikkiaan. Mutta siinä yhteydessä niin sitten mä kiinnitin huomiota siihen, että teatterin puolella niin tällainen ilmaisu, että esimerkiksi että kun on vaikka näytös, niin sitten jos joku vaikka köhäsee yleisöstä, niin joku pääsana, niin voikin jäädä sitten niin sen köhäsyn alle jonkun osan siitä yleisöstä kannalta. Ja minusta oli niin kuin jännä tavallaan ajatus, että kun näytös on meneillään, sitten on joku aivan ydinilmaisu siinä esityksessä, mutta just niin kuin se joku näyttelijä sanoo sen pääsanan, niin joku sattuu köhäseen, se on ihan mahdollista. Ja seurauksena sitten tavallaan se esitys jonkun asteisesti sitten siinä lähellä olevien ihmisten kannalta ei ehkä mene ihan niin kuin pitäisi, jolloin sitten sen näyttelijän pitää pystyä aistimaan se tosiasia, että näin tapahtuu, ja sitten korjaamaan se jollakin tavalla, koska sillä pääsanalla kuitenkin sen kokonaisuuden kannalta on joku tietty pointti. Niin minusta oli tämmöinen kiinnostava ajatus kaiken kaikkiaan, että tuohan voi käydä niin kuin muuallakin, että tavallaan on joku pääsana. Sitä ikään kuin kuulee sitä pääsanaa, vaikka se tosiaan on pääsana. Ja jolloin sitten tilannetta auttaa, että jos sä oot hahmottanut sen, että joku vaikka pääsana on esimerkiksi vaikka sun vaikka rakkaussuhteessa, jos sä oot mies, niin suhteessa sun puolisoon, kuvitellaan, että hän on niin kuin huikea hahmo, niin kuin ihmisenä jotain, vaikka myötätunnon osalta, sun mielestä, siis ihan niin kuin ylittämättömän suurta sun itseesi verrattuna. Ja sitten vielä lisäksi voi olla, että hänen ikään kuin olemuksessaan on sellaista majesteetillista lämpöä ja välittävyyttä ja ikään kuin kokonaisuuden hahmotuskykyä. Ja tämän takia sitten se vaikka käytetään hänestä nimitystä vaikka The Queen. Niin se The Queen tässä siis on ikään kuin tällainen ovi laajempaan kokonaisuuteen, joka sitten sun kannalta on helpompi pitää mielessä, koska sulla on se pääsana, että se on tavallaan sellainen kahva, missä voit pitää kiinni, ikään kuin sä voit avata siitä kahvasta sen jonkun kokonaisuuden. Tai vielä toisella tavalla sanottuna, että se voi olla tällainen ikään kuin määrä, joka on ikään kuin majakka. Et kun siinä on se meri, niin sitten sun on helpompi mennä sillä merellä, kun siellä on se majakka, ja se auttaa sua orientoimaan kaiken kaikkiaan. Niin siis yksi sellainen pyrkimys, mikä tässä meidän keväällä oli, ja mikä mä toivoisin myöskin, että ne tallenteet, mitä tästä meidän luennosta tälläkin kertaa syntyy, ja ne aikaisemmat tallenteet, niin voisi tässä suhteessa olla sun kannalta hyödyllisiä, siis tällaisten tavallaan sun kannalta toimivien pääsanojen löytämisen prosessissa, joka ei tarkoita sitä, että sun pitäisi löytää mun mielestä se pääsana sieltä jostakin Esa-Saarisen puheesta, vaan että kun sä katsot sitä vaikka jotenkin videota, vaikka tällä kerralla, sä saat kiinni jostakin sun omasta pääsanasta, ja sitä kautta sä saat käsitteellisesti kiinni ikään kuin sun elämästä kahvallisemmin. Suhteessa jonkin tilanteisiin, mikä sitten myöhemmin herää, niin tämähän voi olla tosi hyödyllistä, koska nyt taas toisaalta me tiedetään se, että elämä saattaa tuottaa niin ihan ällistyttäviä tilanteita, mitä sä et ollenkaan odottaa, että voi edes tulla, mutta silti kuitenkin tuleekin yhtäkkiä. Jolloin siinä tilanteessa enää sä et ehdi ikään kuin luomaan sitä käsitteellistä pohjaa, jonka kautta sä voisit siitä tilanteessa sit saada sitten enemmän kiinni. Niin, mihin tähän tosiasiaan nähdään, ja se on siis tosiasia, niin voisi kuvitella, että me haluttaisiin siis tehdä ennakoivaa työtä, luoda sellaisia asetelmia, missä me voisimme sitten katsoa asioita sen tilanteen sisällä kaiken rauhassa ja ehkä ottaa itsellemme siihen työpöydälle jotain niin kuin mahdollisia pääsanoja, jotain mahdollisia majakkamääreitä, jotain mahdollisia päälauseita.
niin on yksi siis sellainen kokonaisajatus, mikä tätä luentosarjaa koskien, mä sanoisin yleisemmin, niin jos mä käytän tämmöistä ilmaisua, mun elämän filosofista luennointia koskien, niin mulla on siinä ideana, että näin tapahtuisi. Ja kaikki tämä sitten saattaisi pohjustaa aika tuntuvalla tavalla seuraavaa teemaa. Ja nyt mä tässä otan tarkastelun yhden semmoisen esimerkin. Siis tämä on yksi mun suosikkeja kautta vuosien. Siis siinä on monta tästä musta ihanaa detaljia tässä tapahtumasarjassa, vaikka siinä oli osittain myöskin pikkasen mun kannalta rassaavia yksityiskohtia silloin, kun se tapahtui. Nimittäin oli tämmöinen tilanne, että tästä on siis vuosia. Musta tuntuu, että se oli marraskuuta. Ja tilanne siinä oli se, että me katsotaan Pipsan kanssa niin iltauutisia, ja sitten iltauutisista käy ilmi, että Etelä-Suomeen niin luvataan niin seuraavaksi aamuksi lumimyräkkää. No, me katsotaan sitten sitä uutisia, tulee lumimyräkkää Etelä-Suomeen sitten, mä olin menossa Naantaliin seuraavana aamuna. Niin Pipsa sanoi, että millä sä ajattelit mennä sinne Naantaliin? Mä sanoin, mun autolla. Sä et ehkä kuullut tätä äskeistä uutista, että siis lumimyräkkä tulossa niin kuin Etelä-Suomeen. Mä sanoin, hei. Siis mulla on aivan uskomaton siis nelivetovolkkari, mulla oli silloin sellainen fantastinen nelivetovolkkari, että mä oon joutunut siitä ekologisesta syystä luopumaan. Mutta silloin mulla oli siis aivan uskomaton, jäikin harmi, että mä joudun siitä luopumaan. Koska se oli siis ihan uskomattoman innostavaa, että mulla on siis aivan huippuluokan siis nelivetovolkkari, V6-moottori ja muuta. Sen lisäksi mä on melkein niin kuin rallitason kuski. Että mä siinä niin toin esiin siis tosiasian, että kyllä ei saa ne selvittää tuollaiset lumimyräkät aika kepeästi. Nautinnollisesti vähän vetää tuossa niin lumimyräkässä siellä kohti Naantalia. Mutta Pipsa sanoi, että hänestä se on niin hyvä idea, että sä lähtisit niin sellaisella autolla. No okei. Mitä sitten seurasi? Oli se, että lumimyräkkä tuli. Ja E. Saarinen sitten nähdään seuraavana aamuna Helsingin rautatieasemalla kömpimässä kohti jotakin junaa. Ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin kyllä mä niin kuin pikkasen siinä siis, että mun pitäisi nyt olla joku siis Suomen siis itsenäisin ajattelija. Ja perhana mä en saa edes sitä päättää, millä mä menen Naantaliin. Ja sitten kunenpöpörys ja muuta. No sit silloin oli ekasluokassa semmoisia hyttejä. No sitten mä kömmin tämmöiseen hyttiin, ja kun mä istun siinä alas, niin mä oikeastaan ajattelin, että ehkä tämä oli sittenkin ihan kohtalainen idea, että mähän saatan ehkä työskennellä tässä aika hyvin loppujen lopuksi tässä hytissä. Mä ehdin tämän jo ajatella, kun sitten sinne punkeekin siis semmoinen niin kuin tosi isokokoinen tyyppi, niin kuin monen laukun kanssa puhkuen. Siis just tämmöinen joku vähän niin kuin ylienerginen kaveri, varmaan joku yrittäjä, mä ajattelin mielessäni, se varmaan puhuu puhelimessa nyt kaiken aikaa sitten, hoitaa bisneksiä ja tehden ihan mahdottomat mulle niin kuin keskittyä. Et just jotain tämmöistä mä ennakoin. Kun mä viisaasti ajattelin, mä ajasin niin kuin autolla. Ja voisin siinä niin kuin todella latautua kaiken rauhassa. No, tämä yrittäjätyyppi tulee puhkuen sinne sisään, siellä oli niitä laukkuja, se täyttyi se hytti aika pitkälti, ja sitten hänen peränsä melko pieni tulee semmoinen sävyyn mies. Tulee sävyyn mies, siis nimenomaan siis semmoisessa pikkutakissa, jossa on niitä semmoisia karvoja törröttää, siis solmio, missä on se semmoinen tikku tässä näin, no sävymies tulee vielä sinne, ja okei, no sitten juna lähtee liikkeelle, mä oon siinä niin kuin kohteliaasti, yritän olla, mutta mielessäni kyllä mua vähän niin kuin harmitti tämä, että mä en niin kuin viisaasti lähtenyt autolla ja niin kuin keskittynyt hienosti niin kuin tulevaan luentoon, mutta sitten tapahtuikin näin, että ne ihmiset, Nokia-renkaiden ihmiset, kenen mulla oli se luento siellä, tilaisuus siellä Naantalin kylpylässä, soittikin mulle ja mä siinä juttelin heidän kanssa jonkun aikaa, kun se puhelu oli päättynyt, niin sitten tämä yrittäjätyyppi niin sanoi, että anteeksi, kun hän tässä nyt ei voinut olla kuulematta, niin sulla on joku siis tärkeä tilaisuus ilmeisesti niin kuin tulossa Naantalin kylpylässä. Mä huomasin, että hetkinen kaverihan on niin kuin tilanteen tasalla. No siinä alettiin vähän juttelemaan ja osoittaa, että hän oli siis erittäin mielenkiintoinen
Siis just tällainen, mä sanoisin, mitä tänäkin päivänä siis Suomi erikoisesti tarvitsee, siis tällainen niin kuin mieletön niin kuin keskushyökkäjätyyppi, joka urhoollisesti niin kuin aika heikolla englannin kielellä, hän oli bisneksiä Hollannissa ja mahtava hahmo. Ja koska hän on joutunut siellä etulinjassa paljon panee niin kuin pökköä pesään, niin pikkasen kroppaan on niin kuin kertynyt taistelusta merkkejä ja muuta, kun hän on uhrautuvasti, on niin kuin yötä myöhään niin kuin painanut siellä juoden jotain niin kuin huonoja hollantilaisoluita ja jotenkin niin kuin boring isäntien kanssa, mutta antaen kaikkensa. Ja siis ihan loistotyyppi, mutta sitten tämä sävysävyn mies puuttu peliin, osoittautui, että hän oli lastenlääkäri niin Suomen Turusta, ja ollut paljon Sveitsissä, ja koska hän oli paljon Sveitsissä, hän oli kehittänyt sitä niin kuin ulkoista habitustaan vähän ehkä hienostuneemmaksi kuin mitä monilla meillä niin kuin junteilla on. Siis aivan huippukaveri. No meillä oli ihan briljantti keskustelu siinä sitten, no sitten kun mä tulin Turkuun siinä ja astelin kohti taksia, mä ajattelin mielessäni, että hemmetin hyvä idea multa. niin tulla junalla tänne Turkuun. Ja nyt siis se avainkysymys nyt tässä on, jos me ajatellaan ihan kuin meidän elämän tosiasiallisesti toteutumaa. Että jos ajattelisit näin, että ikään kuin sun elämä näyttäytyisi tämmöisenä valtavana Excel-taulukkona koko ajan. Että ihan kaikki, mikä tapahtuu, niin kirjautuisi johonkin Exceliin. Niin siis jotainhan koko ajan tapahtuu. Että jokainen kohtaaminen, niin siinä on tiettyjä kvaliteetteja, eikä jotakin muuta kvaliteetteja. Ja että sulle tulee jotakin ajatuksia, jotain toisia ajatuksia ei tule. Niin kyllähän se sitten kerääntyy ajan mittaan. Koska mitä tahansa sinne tulee Exceleihin, niin ne hyvin helkästi lähtee sitten ikään kuin vetämään. Et koska sulla nyt jo on jotakin tiettyjä juttuja, niin sitten tulee niin kuin sitä lisää. Ja et mitä nyt sattuu olemaan, monta kertaa saattaa sitten ollakin yllättävän määräävää, kun katsotaan vähän pidempää aikaperspektiiviä, jonka takia on siis mielenkiintoista kysyä tämä kysymys, niin sua koskien, kuinka sä oot 22V. Et mikähän versio tässä niin kuin toteutuu de facto. Ja joku versio tietysti toteutuu, mä olen 10 vuotta eteenpäin vaikka. Et joku versio toteutuu, no mikä versio? Et sanotaan vaikka, että sä kirjoitit aika hyvin vaikka matikasta ja vaikka fysiikasta, että jos sä oot Otaniasta täällä, niin se on ihan mahdollista, näin tapahtuu. Ja sit sä opiskelet jotain sellaista, mihin nämä hyvinkin luontevasti sitten istuu, ja monia semmoisia tärkeitä oppialoja on, mihin ne istuu. Sitten on jotakin toisia, mihin ne yhtä luontaisesti ei istu. Et sanotaan, henkilö, joka on vahva vaikka matikassa, henkilö, joka on vahva vaikka fysiikassa, ei välttämättä ole, nyt sanotaan esimerkiksi vaikka suullisessa ilmaisussa tai kirjallisessa ilmaisussa yhtä vahva. Tietysti tosiasiassa hän voisi olla kuka tahansa meistä niin kuin missä tahansa parempi kuin nyt on. Et eihän sun tarvitse olla vaikka kirjoittajana joku niin kuin huikea kirjoittaja jossakin yleisvertailussa, mutta voit olla nykyistä parempi kuitenkin. Mutta nyt saattaa kumminkin ollakin niin, että ikään kuin se versio, jossa sä olet nykyistä parempi kirjoittaja, sun kannalta ikään kuin niin jääkin johonkin marginaaliin koko se mahdollisuus. Ja tämän seurauksena niin se, mitä mä kutsusin tämmöiseksi vähemmän ilmeiseksi versioksi, siitä, että mitä sä voisit olla, niin kaiken kaikkiaan niin sitten jääkin sinne marginaaliin, minkä seurauksena niin lähteekin sitten toteutumaan niin jotain sellaista, mitä voisi ehkä kutsua niin toteutumattoman kasvun toteutuminen. Että siis de facto toteutuu toteutumatonta kasvua. Että se olisi voinut toteutua se kasvukin, mutta ei toteutunut. Jonka takia siis toteutui toteutumaton kasvu. Niin musta on siis valitettavaa, jos ja kun näin tapahtuu, koska näinhän siis tosiasiassa hyvin laajalti tapahtuu, mä sanoisin. Että sanotaan vaikka myötätunnon ilmaiseminen. Niin ei ihmiset ilmaise myötätuntoa kovin vuolaasti lähtökohtaisesti. Ja kyllä mä sanoisin näin, että vaikka yleisesti ottaen tämän tyyppinen puhetapa ehkä ei ole sellainen, mitä mä suosin, mutta mä sanoisin näin, että kyllä yhteisö on parempi, jos ihmiset ilmaisee myötätuntoisuuttaan toisilleen.
Ja sitä kautta niin myöskin syntyy siis sellaisia asioita niin peilivaikutuksina, mitä ei synny, jos ihmiset ei ajattele asioita niin ilmaistun myötätunnon näkökulmasta. Niin siis kysymys tässä kohdassa on se, että mikä versio tosiasiassa toteutuu, missä mitassa niin se toteutuma onkin toteutumattoman kasvun toteutumaa. No nyt tulevana kesäkuuna, niin tuo Taidekeskus Salmelassa niin tulee tapahtumaan tällainen tavallaan vähän vähemmän ilmeinen tapahtuma, jossa mä esiinnyn niin Tuomari Nurmion kanssa otsikolla Kyseenalaisia rakkauslauluja. Siis tarkoitus kai ei ole, että mä laulan. Mutta siis Dumari siis laulaa ja ilmeisesti idea on se, että mä pidän sitten jotakin pienois luentokehittelyitä siinä. Ja joka tapauksessa otsikko, minkä Tuomari Nurmio siihen keksi, oli siis Kyseenalaisia rakkauslauluja, koska niin rakkaus oli siinä se idea, minkä puitteissa oltaisiin niin liikkeellä. Ja sitten minusta niin kiinnostava tällaisena sisääntulona, tällainen, että ikään kuin, että kun on tiettyjä juttuja, mitä sä rakastat, ehkä minkä sä haluat suorastaan niin ilmaista, niin sitten sä ehkä tiedät, että siinä on jotain vähän kyseenalaista, että joku voi vähän pitää oudoksuttavana. Mutta sä silti ehkä rakastat sitä. Nyt tästä näkökulmasta, jos mä ajattelen sitä pyrkimystä, mikä täällä kevään luentosarjalla mun kannalta on ollut, mikä oikeastaan koko mun luennointityöllä on, niin siinä on musta tämmöisiä vähän tavallaan kyseenalaisia piirteitä. Siis siinä merkityksessä, että kun mä asiaa nyt ajattelen, niin mä huomaan, että joku voi jossakin porukassa pitää vähän oudoksuttavana. Vaikka tätä Esan ajatusta, että ajattelun liike on tärkeämpää kuin uusi tieto. Koska meidän kulttuuri perustuu niin paljon sille ajatukselle, että pitää saada ja hankkia ja tuottaa uutta tietoa. Että tavallaan se uusi tieto on keskeisin tapa, millä pääsemme seuraavaan vaiheeseen. Ja monessa kohdassa tietenkin tosiaan se onkin se, että me tarvitaan lisää tietoa siitä jostakin asiasta. Ja jos mä ajattelen vaikkapa sitä huipputason hoitoa, mikä mun osaksi tuli niin Meilahdessa, niin sehän perustuu siis niin ihan valtaville tiedollisille läpimurroille, niin kaikki mitä siinä tapahtuu. Se on niin ihan valtavaa, mitä tietenkin tiedollisesti ihminen on pystynyt tähän mennessä jo todellisuudesta paljastamaan ja sitä kautta muodostamaan sellaisia takaisinkytkentöjä, että sä pääset puuttumaan johonkin asiaan, kun sä tiedät, että mitä tapahtuu, jos siihen ei puuttaa. Ja sitten jos taas puhutaankin tietyllä tavalla, niin tapahtuu joku tietty juttu. Että se on niin huikeeta, siis mitä tiedollisesti niin pystytään saamaan aikaiseksi, mutta jos mä ajatellaan elämän filosofiaa, eli sitä, mitä meidän oman ajattelun kautta meidän elämissä niin tosiasiassa tapahtuu, niin ei ole yhtä selvää, että uusi tieto niin on se, mikä ratkaisevimmin auttaa meitä eteenpäin. Sen sijaan mä sanoisin, että se, että millaisessa viitekehyksessä me ajatellaan, millaisella sävyllä me ajatellaan, minkälainen on ikään kuin se sointi sillä meidän ajattelulla, minkälaisia painotuksia siinä on kaiken kaikkiaan, niin monasti on siis sen, mitä tosiaan meidän elämässä, se meidän oman ajattelun heijastumana tapahtuu, niin mun mielestä ratkaisevampaa. Ja tämän takia niin, mä oon yrittänyt tällaista tavallaan menetelmää niin, kehitellä ja siihen perustuvaa sitten luennointityyliä myöskin rakentaa, jossa voisi tapahtua ajatteluliikettä, joka alkuvaiheessa tuntui niin kuin aika oudolta siinä suhteessa, että kun kuitenkin mä oon aina toiminut yliopiston sisällä yhtäältä, vaikka sitten yhä enemmän myöskin yliopiston ulkopuolella, mutta mä kuitenkin on ikään kuin mun sydämeltä ja perusorientaatiolta niin oikeastaan yliopistomies. Mutta jos sä oot yliopistoihminen, niin on luonteva ajatella, että jos sä vaikka luennoit, niin että sä luennoit semmoisia asiantuntijasisältöjä, jotka kuulijoille ei ole tiedossa ennen kuin sä pidät sen sun asiantuntijan luennon, kun sä saat se asiantuntijasi jossain jutussa, ihmiset tulee nimenomaan kuulemaan sitä sun asiantuntemusta, on niin kuin mahdollinen ajattelutapa, jonka nähden sitten mun kannalta alkoi tuntua
tavallaan oudoksuuttavalta. Se, kun mun tunne alkoi kuitenkin olla, että on tärkeää yrittääkin käyttää sitä luentomuodon tilannetta, niin johonkin muuhun tarkoitukseen kuin informoinnin jotakin sisältöä tarkoituksiin. Mitenkään sitä väheksymättä. Että voisi olla jotain muunlaista luennointia, jonka mä siis tässä kohdassa nyt sitten muotoilisin näin, että no millaista se muunlainen luennointi voisi olla. No se olisi semmoista luennointia, että se luennointi synnyttää tilanteen, minkä sisällä ihmisille onnistuu ajattelun liikkeen toteuttaminen omalla kohdalla. Jossa se jatkomäärä omalla kohdalla niin on nyt ratkaisevan tärkeä myös. Et siis jos me ajatellaan tilannetta, missä joku asiantuntija informoi jotenkin kiinnostuneita jostakin asiantuntijasisällöstä, niin silloin ajatus on se, että se sisältö varmaan on yleispätevää. Ja koska se on yleispätevää, niin se, miten joku tietty henkilö kuulee sen, ei ole niinkään tärkeää, vaan sen yleispätevä luonne on se fundamentti, minkä ympärillä se koko kuvio niin siinä rakentuu. Mutta jos tästä näkökulmasta ajatellaankin taas toisenlaista lähestymistapaa, jos se pyrkimys olisikin sen luennon sisällä luoda mahdollisuus ajattelun liikkeen toteutumiselle, ja lisäksi uskotaan näin, että jokaisen ihmisen niin ei ainoastaan kannata ajatella ne omat ajatuksensa, vaan hän on oikeastaan pakko ajatella omat ajatuksensa. Ja varsinkin niiltä osin, kun ne ajatukset toivottavasti saataisiin synnyttää parempaa elämää just hänen osaltaan. Niin tässä asetelmassa siis ajattelun liike, jos se ihminen itse suorittaa, niin reaaliaikaisesti jossakin asetelmassa, mielelläni varmaankin aika keskittyneesti, niin näyttäytyisikin aika hyödyllisenä niin, tämmöisen kokonaisorientaation ympäristön, joka on mun kannalta siis tämä ajattelun liikkeen metodiikka. Mutta se on kuitenkin samanaikaisesti, mä tiedostan sen, tavallaan tämmöinen kyseenalainen rakkauslaulu. Että siinä on niinku vähän sellaista, että sä voi missä tahansa porukassa edes oikein niinku sanoa, että sä osallistut tommoseen, koska se itse muoto ei ole olemassa oleva muoto. Että siis jos sanotaan vaikka, että millaisia luentoja Esa pitää, joku sanoo, no ne on elämänfilosofia luentoja. Ai se niinku käy läpi elämänfilosofia koulukuntia. No oikeastaan ei. No mikä elämänfilosofian luento on semmoinen, missä ei edes käydä läpi elämänfilosofian koulukuntia? Ja vastaus, no se on Esan elämänfilosofian luento. No hän puhuu niinku omasta ajattelustaan. No ei se oikeastaan puhu edes omasta ajattelustaan. No mitä se sitten on? No se on semmoista niinku, ehkä niinku jotain. Että on vähän vaikea niinku sanoa, mikä tuo juttu on. Mutta huomakkaa, että nyt tämä on silti ihan mahdollista, että joku muoto, esimerkiksi vaikkapa suurryhmäopetuksen muoto, niin voisi uusiutua. Vaikka sellaisessa tilanteessa, missä itse tieto on suht helppo loppujen lopuksi saada. Tämmöinen tilanne on ihan uusi, siis maailman historiassa, että on niin suht helppo saada uutta tietoa. Niin tämän takia voisi sanoa, että toihan voisikin olla ihan hieno idea, että kun luodaankin ihan toisenlaisia konteksteja ajattelulle kuin uuden tiedon niin kuin saamisen konteksti luentomuotoisesti. Kun sä saat sen muuten jostakin muusta väylästä niin käytännössä oikeastaan paljon niin kuin nopeammin ja monta kertaa tehokkaammin sen subjektin kannalta. Niin tämä on mun kannalta siis se asetelma, missä siis tämä kyseinen rakkauslaulu numero 1 tämmöisenä menetelmällisenä pyrkimyksenä tämän meidän kevään osalta, mutta ylipäänsä mun pyrkimyksen osalta, niin tästä tulee tarkasteluun. Ja minkä sitten yksi muoto, ja nyt tämä muuttuu mun kannalta ehkä vielä pikkasen kiusallisemmaksi, johtuen siitä, että jos ollaan ihan rehellisiä, mä oon aina ollut innostunut toistosta. Mä muistan jo silloin, kun mä olin Helsingin yliopiston filosofian laitoksella, uskonnon filosofia sitten maailmankuulu professori nimeltään Simo Knuuttila, joka oli mun kollega silloin. Me oltiin nuoria tällaisia tutkimusassareita silloin 70-luvulla. Knuppo niin sanoi näin kerran, että siis E. Saarisen keskeinen pointti on tuo niin toistotyyli keinona. Niin mä ajattelin näin, että tuo on aika jännä niin väite, koska mä tosiaan olen innostunut niin toistosta, semmoisen niin muunnelmien kautta ajateltuna. Että se on niin sama, mutta se ei ole ihan sama. Että se on se niin jotenkin vähän kuitenkin erilainen, sanotaan vaikka Rouva Askola, ajateltuna Lady Gagan ja sitten Uma Thurman elokuvassa Kill Bill näyttelemään The Bride-hahmon niin kuin kontekstissa.
Ja että ikään kuin mä jotenkin näen enemmän hänestä, tai sanotaan vaikka tällainen, että tuossa kun mä virittelin vähän sitä, että mitä musiikkia meillä olisi tässä sisään tulossa tällä kerralla, niin sitten mä kokeilin Aretha Franklinin I Say a Little Prayer kappaletta, ja sitten se tuntui niin kuin ihan tosi hyvältä. Mutta kun mä olin just ajatellut Rouva Askolaa, niin mä ajattelin näin, että okei, tämä on vähän niin kuin, että Aretha on vähän niin kuin Rouva Askola niin kuin jossakin muodossa. Ja että se tuntui jotenkin niin kuin ihanalta, siis se muunnelma. Niin tällaisena tapana saattaa, nyt tässä esimerkkitapauksessa, mun ajattelua liikkeeseen, joka ikään kuin paljastaa sit sieltä jostakin, ja nyt tämä on tärkeää, näennäisesti tutusta, niin ikään kuin sellaisen uuden jonkun kerroksen, joka uusi kerroksessa paljastuu, niin voikin sitten auttaa mua siinä jossakin elävässä tilanteessa eteenpäin. Ehkä jopa synnyttämään sitten sen muunnelman kautta, niin pikkuhiljaa, ja nyt tämä on tärkeää, niin aika tuntuviakin systeemisiä vaikutuksia, koska me tiedämme sen, että kun joku toistuu, niin jossakin vaiheessa käy näin, että joku niin kuin täyttyy. Että se on niin kuin hämmästyttävä ilmiö, että tavallaan niin kuin näyttää siltä, että se lisä oli niin kuin tosi pieni, mutta yhtäkkiä ollaankin laadullisesti eri vaiheessa, koska joku juttu täyttyi. Se saavutti piripinnan. Että joku niin kuin tuollainen siirtymä, niin sitten toteutuikin, vaikka se lisä, mikä siihen edeltävään vaiheeseen nähden siinä jossakin tilanteessa toteutui, oli tosi pieni, että jos voinut luulla, että noin paljon syntyy, noin paljon vaikutusta sitten kuitenkin noin pienestä, niin on tällainen elämän ilmiö, jonka nähden siis tästä näkökulmasta se henkilö saataisiin osallistua, niin tällä ajatuksella, se voisi olla suorastaan yksi hänen tällaisia pääajatuksia. Että mä haluan niinku toistaa tiettyjä juttuja, koska mä toistan sitä tiettyä juttua, vaikka niinku, ystävällisesti ilmettä mä kohtaan kuin toisen ihmisen, ja vaikka se ei ole mulle ehkä lähtötilanteessa niin luontevaa, niin mä toistan sitä tarpeeksi kauan, koska jossakin vaiheessa se voi olla, että joku täyttyykin. Ja niin kuin vaikka mä niin, että mä siirryn jonkin uuteen laadulliseen vaiheeseen sen nyt vaikka kasvon ilmeen korjasi toinen ihminen osalta. Ja tässä suhteessa ikään kuin semmoinen tottumus, mitä ne toistot sitten onkin aikaansaanut, onko sitä aika pienellä panostuksella, niin voisikin jossain tilanteessa tuottaa ihan niin kuin hämmästyvän paljon lisäarvoa. Niin tämmöinen siis muunnelman metodiikka niin on sellainen, mitä ajateltuna taas ajattelun yhteyteen, niin mä oon pitänyt oikeastaan ihan keskeisen tärkeänä, mutta mä tiedostan sen tämmöisen vähän kyseenalaisuuden just siitä syystä, koska jos me ollaan liikkeellä niin tällaisesta analyyttisestä, rationaalisesta, tietopainotteisesta suunnasta, niin me luulemme, että meillä on joku homma hanskassa, kun me pystymme esimerkiksi vaikka nimeämään sen. Et koska me olemme vaikka kirjoittaneet sen ylös, tai me tiedämme, missä se on kirjoittuna ylös, niin me ikään kuin tiedämme, että mikä se joku ilmiö on, vaikka myötätunto. Ja vaikka tietysti voisi sanoa, että se on ihan triviaalisti asianlaita, että sä et pääse myötätuntoon elettynä todellisuuteen sun omassa elämässä tästä eteenpäin kiinni vain jollakin tiedollis-analyyttis-rationaalisella tavalla tietenkään. Koska se myötätunto, sikäli kun se otetaan todellisesti toisten ihmisten kannalta, niin sun täytyy jotenkin elää se todeksi. Että se ei riitä, että sä sanot joku lauseen, sen toisen täytyy jotenkin aistia, että sä oot tosissasi. Joka siis on nimenomaan se, mitä mä oon aistinut nyt tässä viime päivät ja viikot. Siis ihmiset on niin tosi tosissaan jossakin niin hienoa nähdä sut jalkeilla. Mä menen käymään johonkin ärkiskaan, niin sieltä tulee joku henkilö ulos justiin ja sitten hän niin nyökkää siinä sillä jotenkin, musta niin erityisesti. Että hän on ikään kuin tosissaan siinä. On asia, minkä mä aistin siitä ihmisestä. Ja nyt siis tämä muunnelmien, jotka on eläviä, tuottamisen teema yhdistyneenä tähän ajattelun liikkeen ajatukseen, siis erotuksena se, että sä hankit uutta tietoa ja se uusi tieto vie sut sinne johonkin seuraavaan vaiheeseen, missä haluat mennä, sitä kuitenkaan väheksymättä. Niin on siis sen erityisyyden musta yksi piirre, mitä me tässä olemme tavoitelleet. Ja jonka yksi kanssa semmoinen hämmästyttävä sivuominaisuus, mä väittäisin, on se, että ainakin joistakin tuollaisista tiedollisesti nimettävistä olevista
aihepiireistä, niin niiden logiikka on sellainen, että kun sä tiedät jotain siitä jostakin aihepiiristä, niin sä samanaikaisesti voit tietää myöskin, mitä sä et tiedä. Jonka takia sulla voi muodostua ikään kuin kuva siitä kokonaisuudesta myöskin niiltä osin, kun sä oot ikään kuin pimennossa. No nyt jos sanotaan näin, että miten niin kuin tuommoisen ikään kuin elämän elämisen, kerroksisuuden, moniulotteisuuden suhteen toi logiikka mahtaa olla. Mä sanoisin, no siinä suhteessa hankalasti, että ihmisille muodostuu tosi herkästi illuusio siitä, että se joku juttu on oikeastaan aika hyvin meikäläisellä hanskassa niiltä osin, kun sen suhteen on ylipäätänsä jotain tehtävissä. Et esimerkiksi, että en ole erikoisen myötätuntoinen, tunnen ihmisiä, jotka ovat, mutta mä oon niin kuin persoonana toisenlainen. Niin on yksi siis semmoinen teema, että me olemme aikaisemmin täällä kosketelleet, kun me tarkastelimme niin kasvun ajattelutapaa, niin erotuksena olemuksellinen ajattelutapa tai lukitseva ajattelutapa tai jähmettynyt ajattelutapa, joka siis ikään kuin hahmottaa esineen kaltaiseksi jonkun asian, vaikka oman persoonan tai jonkun tietynlaisen käyttäytymisen ulottuvuuden omassa persoonassa. Kun tosiaan tietysti on se, että ihminen pystyy kehittymään, jos me toimintaa, käyttäytymistä, ajatteluamme, asenteita ajattelemme, niin oikeastaan missä tahansa suhteessa, kun hän suuntaa itsensä sinne, mutta kun hankaluus on se, että se ihminen pystyy itse sen estämään ja samanaikaisesti luulla ja luulotella itselleen, että oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa ei olekaan kuin sen toteutumattoman kasvun de facto toteutuminen niiltä osin. Niin tässä asetelmassa, ja nyt mennään vielä ehkä oudoksuttavampaan suuntaan, mutta sallikaa mulle tämä. Siis yksi tämmöinen hahmo ja henkilö, joka, niin kuin täällä aikaisemminkin on tullut ilmi, niin joka on tehnyt mun suuren vaikutuksen, niin on kapellimestari säveltäjä Leif Segerstam, ja jonka sinfoniassa numero 86, niin toi mun heijasteiden tausta niin on työstetty esiin, Leifhän on siinä suhteessa poikkeuksellinen maailman huippukapellimestari säveltäjänä, että kun hän tekee sinfonioita, niin hän tekee näitä sinfonioita orkestereille ilman kapellimestaria, joka on niin kuin aika erikoista, jos sä itse ole kapellimestari. Mutta tämä on kuitenkin, miten Leif näitä sinfonioita tekee, että se idea on se, että yhtäältä, että jokainen esitys tietysti on sitten erilainen, koska kapellimestari kuitenkin tekee tiettyä sellaista kokoavaa työtä orkesterin kanssa normaalikappaleissa, minkä seurauksena niin siinä on tiettyä siis sellaista samankaltaisuutta niin esityksestä toiseen, mitä semmoisessa tapauksessa, missä sulla ei ole kapellimestaria, ei ole, koska soittajat nyt sitten tiettyyn pisteeseen asti joka kerran joutuu tekemään kaiken aikaa ratkaisuja. Että milloin sä soitat, miten sä soitat, se mitä sä soitat. Suhteessa siihen, mitä muut sitten sillä hetkellä soittaa. Niin tätä Leif siis kutsuu tämmöiseksi vapaa-pulsatiiviseksi sinfoniamusiikiksi, joka minusta on niin kuin kiinnostava ajatus tämmöisestä vapaasti jotenkin sykkivästä, ikään kuin se niin kuin hengittää siinä tilanteessa niin ajattelemisen tavasta. Että henkilö tulee sinne vaikka dipoliin, ja sitten niin kuin asettuu johonkin tilanteeseen, minkä tilanteen ominaispiirteitä on esimerkiksi se, että joku henkilö puhuu sieltä edestä, mutta silti se, mitä se puhuu sieltä edestä, on vain osa siitä, mitä sen henkilön kannalta tapahtuu. Koska se ajatteluliike, mikä siinä henkilössä tapahtuu, ne muunnelmat, mitä hänestä syntyy, ehkä hän on siellä vaikka 3. kertaa, niin kuin monet on täälläkin, että joku henkilö on suorittanut tämän kurssin vaikka 4 vuotta sitten, ja nyt hän on valmistumassa, niin hän tulee niin kuin parille luennolle käymään. Niin näin ollen hän ehkä kuulee jonkun saman esimerkin kuin hän kuuli silloin 4 vuotta sitten, mutta ei se ole ihan sama. Koska se esimerkki tulee erilaisessa yhteydessä, sen lisäksi hänen oma elämänsä on erilaisessa tilanteessa, kun se oli silloin 4 vuotta sitten. Sitten edelleen ne ihmiset, kenen ympäröimän hän on, siinä missä hän onkaan, on eri henkilöt kuin oli silloin 4 vuotta sitten. Että siinä tulee kaiken näköistä sellaista osaksi sen ihmisen kokonaissysteemiä ajatteluliikkeen kannalta, jonka seurauksena niin se kokemushan voi olla aika ainutlaatuinen, se niin kuin ikään kuin sykkii sen tilanteen kautta, ehkä hyvinkin hedelmällisesti tällä kertaa. Niin on siis se ajatus, mitä mä tässä
ajattelen osana sitä työskentelyn tapaa, mikä tämä meidän työskentelytapamme on, mikä tarkoittaa sitten myöskin seuraavaa. Ja nyt tässä kohdassa sallikaa tämä pieni hyppy. Nyt vaikuttaa aluksi siltä, että mä puhun eri asiasta, mutta sanotaan kuitenkin näin. Nimittäin, kun mä olen innostunut käyttämään erilaisia lähteitä, ja yksi puoli tätä erilaisten lähteiden käyttämistä niin on teema, mitä me pikkusen koskeltiin, olisiko se ollut sillä edellisellä toteutuneella luentokerralla, joka oli kysymys kirjoista. Että millainen on sun käyttöliittymä kirjoihin? Että kuinka vapautunut se on, kuinka avoin se on, kuinka paljon sä ikään kuin vaadit itseäsi suhteessa kirjoihin käyttämään sitä jotenkin kirjaa, niin kuin sä olisit menossa tenttiin siitä kirjasta. Ja kuinka paljon sun kannalta niin kuin riittää vaikka 5 minuuttia, jotta sä saat sieltä jonkun syötön niin sille sun hyökkäjälle, joka on jo menossa täyttä vauhtia, niin kohti vastustajan maalia. Niin, oli tällaista ajattelua, mitä me pikkusen kosketeltiin kirjoihin liittyen. Ja jossa sitten se, että ajatus mun kannalta, kun mä ajattelen tämmöisiä lähteitä, niin aika luontevasti vie huomioon johonkin siis ihmiskunnan suuriin dokumentteihin. Ja kun on kuitenkin jotain juttuja, mitä nyt on säilynyt siis satoja vuosia, niin kiinnostava kysyä, no mitäköhän niissä mahtaa olla jossakin dokumenteissa, mikä on niin kuin säilyneet satoja vuosia. Joku juttu, joku niin kuin Kalevala, Raamattu, joku jutut siis vaikka buddhalaisuudesta, niin kuin kiinnostavaa niin kuin mun mielestä. No sitten aikanaan, kun toi ilmestyi niin Raamatusta uusi suomennos, niin mä olin aika skeptinen, koska mä olin innostunut siitä kielestä, mikä oli siinä vanhassa, niin kuin nyt sanotaan, vanhassa suomennoksessa. Mä olin niin kuin innostunut niistä jotenkin poljennoista ja näin. Mä olin aika siinä skeptinen. No sitten kuitenkin niin yksi mun kaveri yhden TV-ohjelman yhteydessä oli antanut mulle niin sen uuden suomennoksen. Ja mulla oli se uusi suomennos ja sitten mä olin menossa keikalle Joensuuhun. Niin mä ajattelin, että okei, että mä otan mukaan tämän uuden suomennoksen ja tempasin jonkun pätkän läpi siinä. Tosin mä pikkasen ajattelin, että onkohan se niin kuin ihan viisasta. Sikäli, että jos joku 7 päivälehden toimittaja tai joku on siinä, ja mä luen jotain raamattua siinä keskittyneesti, niin siitä voi syntyä joku johtopäätös. Siis kaikki ne rapisevat sivut näissä raamatuissa ja muuta. Et sä et voi lukea tuommoista raamattua kovin incognito. Mä jossakin leoparditakissa siinä ja näin. No joka tapauksessa mä ajattelin, että kyllä nyt täytyy vähän olla rohkeutta Saarisen pojalla. Ja niinpä mä siis otin sen Raamatun uuden suomennoksen mukaan sen Joensuun koneeseen. Ja sitten tempasinkin siinä läpi niin Johanneksen evankeliumi. Mä olin aika fasinoitu, siis koska monet niistä muunnelmista, mitkä nyt niin kuin tulikin näistä oikeastaan näennäisesti hyvinkin tutuista tarinoista ja tapahtumista ja muotoiluista esiin, se oli niin kuin ikään kuin erilainen muunnelma. Minusta monessa kohdassa aika kiinnostava oikeastaan. Sitten mikä erikoisesti siinä jotenkin inspiroi mua, oli siis tämä juttu, missä Nasaretin mies on siis semmoisella vuorella. Tämä Johanneksen evankeliumi ei ole siis vuorisana. Että Jeesus on siis semmoisella vuorella ja sitten tulee niin kuin paljon porukkaa ja sitten Jeesus pääsee vauhtiin. Mä näen tämän mielessäni hyvin selvästi, siis, että ilma on siis se on just semmoinen sopiva, ei kuuma, ei kylmä puhujan kannalta, ei kuulijoiden kannalta, koska puhuja, jos sä oot herkkä puhuja, niin sä aistit sen, että kuinka epämukava ihmisillä on olla siinä, kun sä puhut. No nyt, koska Jeesus pääsee vauhtiin, hän aistii, että porukka niin kuin viihtyy tässä näin, ja hän kuulee, että siellä niin kuin ihmiset on keskittyneet ihan siellä takanakin, ja se kanssa on yksi tämmöinen, mitä puhujat pelkää, että se alkaa vuotaa sieltä reunustoilta. Se tilanne, ja sitten se vuotaa sieltä reunustoilta, ja sitten niin alkaa sieltä kasvaa, niin että loppujen lopuksi siellä ei ole enää ketään, kaikki häipyy. No nyt sitten, kun Jeesus siellä vuorella, hän huomaa, että hei, homma sujuu. Ja tämä on siinä vaiheessa hänen niin kuin uraansa, kun hän osaa nämä klassikkonsa ihan niin kuin hemmetin hyvin jo. Että mielettömät rytmit, ja Jeesus painaa niin kuin tosi komeilla silloilla siinä. Mutta opetuslapset on kuulleet kaikki tarinat moneen kertaan jo. Ja nyt pitää muistaa, jätkät on olleet aika kovissa keisseissä mukana. Siis joku kuolleesta herättäminen ja joku sokea tyyppi yhtäkkiä näkee. Siis se, että kaveri puhuu, ei ole niin kovin iso juttu.
Ja kun hän lisäksi kuulee, että joka tarinan moneen kertaan, niin kyllä mä näen mielessäni, kuinka kaveri tähän alkaa jo vaihtaa jalkaa kyllästyneinä ja jossakin 3 tunnin paikkeilla ja vaihtaa siinä merkitseviä katseita jätkät. Että nyt tulee varmaan seuraavaksi sinapin siemen. No sieltähän se tuli. No sitten kun jätkät siinä on, niin heillä alkaa tulla nälkäkin ja muuta, niin he niin ajattelevat, että ei hitto, että nyt tämä menee vähän överiksi. Ja siinä niin kuin vihjaten sitten sanoo Jeesukselle jostakin viitan liepeestä vähän nykien, että Jeesus pikkuhiljaa voisi niin kohta alkaa lopettelemaan. Että se alkaa kuitenkin jo iltakin vähän hämärtymään ja tuolla alkaa kohta mennä, tuolla kylässäkin kaikki mestat kiinni. Ja jengillä alkaa olla vähän nälkää ja niin päin pois. Tämä on siis se uusi suomennos, mistä mä puhun nyt. Johon sitten Nasaretin mies, että tässä on harmi lopettaa hyvä proogis, kun hän on kerrankin vauhdissa. Eikö meillä ole niinku mitään eväät tässä näin. Ja no, sitten mä näen mielessä, kun opetuslapset kaivelee pikkunyyttejä ja sieltä löytää sit just jonkun niin leivän kannikan ja joku kalapahanen. Ja no sitten siinä oli jotain ystävällisiä ihmisiä lähetty, niin ne tarjoaa vähän lisää siinä. Jolloin Jeesus ilahtuneena sanoi, että no okei, jaetaan näistä. Ja he alkaa jakaa, ja niin me muistetaan sitten niin ällistyttävästi, nämä riittikin näille tuhansille ihmisille. Tämän tarinan mukaan. No mä olin tästä innostunut siis siitä syystä, että tässä saatettiin panna merkille se, että selvästikin siis Jeesuksen leivän logiikka poikkeaa niin hapankorpun logiikasta. Että jos sä ajattelet hapankorpun logiikkaa, niin keskeinen piirre siinä on se, että jos sä syöt palan hapankorppua, niin sulla on nyt se pala vähemmän. Tai annat jollekin jonkun palan hapankorppua, sulla on sen verran vähemmän, jolloin sun kannattaa olla tarkkana, että mitä sä teet sun hapankorpuilla. Et voi olla, että tulee tarve vielä kohta. Siis tämähän on yksi mahdollinen ajattelutapa, että vaikka sulla on jotakin niin kuin paljon, niin sulla on sitä loppujen lopuksi kuitenkin niukalti. Siis näinhän ihminen tosiaan ajattelee ihan tosi monista asioista, että vaikka sulla on ihan tosi paljon jotain, vaikka niin kuin sanotaan terveydenhuoltoa, niin sulla on sitä itse asiassa niukalti. Joku niin kuin Eurooppa on kriisissä. Niin on ihan mahdollinen ajattelutapa. Että vaikka sulla on niin kuin ihan uskomattomat asiat niin kuin tuollaisessa Euroopassa, niin silti sulla on niin kuin aika vähän. No tuo on mahdollinen ajattelutapa, mutta se on aika hallitseva ajattelutapa. Jopa jos ajatellaan ihan niin kuin mikrokäytöstä. Sanotaan vaikka, tarkkailtaisiin esimerkiksi vaikka hymyjen toteutumista tästä näkökulmasta. Et kun seurataan jengiä, niin onko se niin kuin liikkeellä nämä tyypit, jotka niin kuin, katsotaan Excelin näkökulmasta, niin nyt hymy-Excelin näkökulmasta, että onko nämä tyypit niin kuin liikkeellä Jeesuksen leivän logiikalla, eli sillä logiikalla, että jos sä hymyilet, niin se ei ole pois mistään. Sulla on yhtä paljon jäljellä jaettuna hymyä kuin oli aikaisemminkin. Vai onko ne liikkeellä siis hapankorpun logiikalla, jolloin siis jos sä hymyilet heti aamulla, niin perään sulla on iltapäivällä varausta tyhjää, jolloin sitä nimenomaan tarvittaisiin. Niin mä sanoisin, että empiirinen havainnointi kertoo, että jengi on aika pitkälti liikkeellä itse asiassa hapankorpun logiikalla, nyt sanokaamme koskien vaikka hymyilyä. No entäs niin kuin vaikka tervehtiminen, että vaikka jonkun toisen ihmisen puoleen kääntyminen, myötätunnon ilmaiseminen. Mä sanoisin, että hapankorpun logiikka aika vallitseva. Mutta on siinä suhteessa siis kiinnostava nyt tämä mahdollisuus Jeesuksen leivän logiikasta, koska tämä on mun mielestä se, mistä näkökulmasta niin Leif pyrkii olemaan liikkeellä. Et tilanteet on uskomattoman rikkaat koko ajan, on hänen niin kuin tämä tavallaan ajattelutapansa. Ja kun mä olin sairaalassa, niin maista tuli katsomaan mua. Se oli aika pieni se huone, mikä tarkoitti sitä, että kun hän tuli sinne, niin se oikeastaan niin kuin täyttyi kerralla. Ja sitten lisäksi tilanne oli se, että siellä oli jo ennestään niin toi Tuuli Lehti, joka on upea leidi, joka opiskeli aikaisemmin täällä Otaniemessä, tai siis tulee valmistumaan täältäkin, vaikka opiskelee lääkiksessä nyt. Myöskin niin Tuuli oli käymässä siellä, mulla on julkaistu yksi artikkeli just nyt ilmestynyt, jossa mindfulness-käsitteistöä sovelletaan tähän mun luentosarjaan. Mä oon tosi ylpeä siitä paperista. No Tuuli oli sitten siellä käymässä, Leif tuli sinne sitten myöskin Leifin poika, joka on, mulla on hänen
vanhempiaan Pipsan kanssa. Sitten Selimoska, tämä poika, sanoi, että hän on vähän ajatellut, että olisi tosi hienoa, jos pääsisi tuonne Ressun lukioon. Että kun Oliver Jeromäki on ollut Ressun lukiossa, kun hän kertoi, että se on niin mahtava lukio ja näin, niin no mä sanoin, että kun Tuuli oli siinä, että mä sanoin, että Tuuli on itse asiassa myös Ressun lukiosta. Että itse asiassa kun Tuuli kirjoitti Ressun lukiosta, niin hän kirjoitti enemmän ääliä kuin kukaan, kun Suomen historiassa oli siihen mennessä kirjoittanut. Mikäs vuosi se olikaan, mä sanoin Tuulille. Ja no Tuuli sanoi, että no se oli 2006. No sitten mä sanoin, että no monta sä älä taas kirjoitkaan, jolloin Leif sanoi 8. Mä sanoin, missä sä tiedät, että niitä on 8? No 2006, 2006, 8, mutta jätää huone 8. 8 ällää. No enpä tullut ajatelleeksi. Että tämmöinenkin vapaa-pulsatiivinen niin kuin muunnelma olisi olemassa. Mutta siis tämä on Leifin tyyliä, että hän sillä lailla jotenkin ikään kuin perinteisesti ajattelee aika paljon enemmän ikään kuin auki elämän runsaudelle kuin mitä moni muu on. Ja nythän tämä tietysti meidän kannalta voi olla sitten asia, mihin nähden, me voidaan ajatella vaikka näin, että okei, että muusikkona niin ikään kuin semmoinen nykyhetkes elävyys niin on ilmiö, joka on hyvinkin luonteva just muusikolle, kun sen sijaan itse en tässä ole muusikko. Jos sanoo näin, mutta ei, niin ajatuksetkin voisi olla ihan semmoisia, että ne olisi niin kuin suht nykyhetkisiä. Ja suorastaan niin havainnotkin. Että tyyppi niin havainnoisi, mikä tämä on tämä nykyhetki. Siis varmaan monen suhteessa samanlainen kuin aikaisempi vastaavassa paikassa tapahtunut nykyhetki, mutta ehkä se on jossakin suhteessa erilainen kuitenkin. Niin musta on ihan mahdollinen lähestymistapa. Itse asiassa tämä on nimenomaan siis se lähestymistapa, mitä mindfulness-kirjallisuus ja perinne pyrkii alleviivaamaan. Siis tällainen tarkkaavainen läsnäolevuus, että jotenkin herkempi läsnäolevuus. Se on ihan mahdollinen taito vahvistaa ihmiselle. Ja yksi tapa, millä sä pystyt vahvistamaan sitä sun mahdollista halua olla läsnä olevampi siinä jossain nykyisyydessä, niin voisi sanoa, no yksi esimerkiksi voisi olla tämmöinen näin, ihan hyvissä ajoin, pikkuhiljaa, niin just tämmöisellä muunnelmalogiikalla keräten, niin kun tuommoinen itsensä käsitteellinen rikastaminen vaikka, että tyyppi kehittää vähän niin kuin sanastoaan, pikkuhiljaa, jotta sitten kun sitä sanastoa käsitteistöä tulee enemmän, ja sitten tulee joku tilanne kohdalle, niin saat siinä nimenomaisessa tilanteessa olevista jostakin hienofinensseistä ja niihin liittyvistä erotteluista niin saman tien kiinni. Just siitä syystä, koska sulla on enemmän, millä sä otat siitä kiinni. Ja tyyppi opiskelee jotain, nyt sanotaan vaikkapa biologiaa, vaikka hän on hyvinkin teknisesti suuntautunut. Minkä takia? No koska biologiassa tehtävät erottelut on erilaisia kuin tekniikassa niin kuin tyypillisesti tehtävät erottelut. Niin tyyppi niin kuin kehittää, että ihan kuin tässä mielessä sitä kalaverkkojen tarjoamaansa. Että sinne saattaakin jäädä sitten jostakin nykyhetkestä kiinni hänelle enemmän, koska hän kykenee ajattelemaan sitten jostakin tilanteesta, niin sanotaan vaikkapa biologisemmin, kuin joku toinen siinä samassa tilanteessa ajattelisi. Tai hän itsekään olisi ajatellut, jos hän ei olisi tullut kehittäneeksi itseään tämän ajattelun ulottuvuuden biologia niin kautta. Ja siis, joka ei tarkoita sitä, että sun pitää kaikkea ajatella esimerkiksi biologian kautta, vaan että se on yksi vaihtoehto. Että kyllähän ihminen voi kehittää omaa käsitteistöä siis siitä ajatuksesta käsin, että sä haluat saada erilaisista nykyhetkistä enemmän irti, kun on kohdalla, ja se on liian myöhäistä silloin kehittää se käsitteistö. Se kannattaa tehdä hyvissä ajoin. Jos sanotaan, no milloinkohan mahtaisi esimerkiksi olla hyväkin aika just noin sitten tehdä. Mä sanoin, että ei varmaan silloin, kun ei ole niin kuin elämässä ihan hirveän paljon kaiken näköistä muuta. No mitä muuta ihmisten elämässä esimerkiksi on tyypillisesti on? No sanotaan, että esimerkiksi ihmisillä on niin kuin perheet. Että ihmisillä on niin kuin työpaikat, on kaiken näköistä sellaista, mitä ihmisille tuossa sanotaan niin kuin 30 jälkeen niin kuin kerääntyy niin kuin oikeastaan ihan eksponentiaalisesti. Sillä seurauksella, että sen ihmisen elämään ei mahdu enää niin kuin hirveän paljon edes ajatuksellisesti uutta, on kokemus, mikä tulee ihmisistä silloin, kun mennään niin sen perusversion pohjalta. Mikä tarkoittaa siis sun kohdalla sitä, että no, tämä tulee toteutua, jos se erikseen toimii niin, että se ei toteudu. Ja siis tästä näkökulmasta ajatellen,
niin se, että sä ihan niin kuin annat itsesi olla auki elämän ihmeelle, ja nyt mä käytän tätä sanaa siellä tietoisesti, niin olisi ihan tuommoinen niin mahdollinen idea. Ja sitä kautta myöskin niin voisi sitten toteutua jotain sellaista, minkä mä rohkenisin muotoilla seuraavalla tavalla, vaikka tämä ehkä on vähän jälleen oudoksuttavaa tämmöinen menetelmäperiaate, mutta jos ajatellaan näin, että mitä me tiedetään sinusta, niin sanotaan 6 kuukauden ikäisenä vauvana, niin on se, että 6 kuukauden ikäisenä vauvana niin sä oot aivan uskomattoman briljantti sun kyvyssä niin osallistua kasvuun tapahtumaan. Ihan huikea juttu, mitä tämmöinen vauva kykenee siis osallistumaan kasvun tapahtumaan. Ja se osallistuminen on luonteeltaan sellaista, joka ei perustu sille, että se kasvu syntyisi niin, että se vauva ikään kuin vaikka haluaisi jotain, sitten päästäisi niin kuin siihen liittyen sellaisen ääneen, että hän saa jollain todellisuuden, vaan hän kaikenlaisilla tavoilla ikään kuin on antanut itsensä jotenkin niin kuin sykkiä osana jotain kokonaisuutta. Ja oikeastaan hänellä ei ole muuta vaihtoehtoakaan just siitä syystä, koska hän ei hahmota asioita meidän kannalta ajatellen millään simppelillä kausaalilogiikalla ollenkaan. Mutta kaiken tämän seurauksena hän onnistuu osallistumaan, siis sä onnistut osallistumaan. Niin sanotaan vaikka kielen oppimiseen. Siis nollatilanteessa käsi, joka on ihan huikeeta. Ja tyyppi oppii tuommoisen kielen, itse asiassa pystyy oppimaan 3 kieltä. Et se on niin aivan uskomaton, että lapsi oppii yhtä helposti 3 kieltä kuin 1 kielen. Ja no okei, no nyt hankaluus kuitenkin on se, että se kirkkaus, mikä joskus oli kasvun suhteen, niin onkin saattanut himmetä yllättävänkin paljon. No sitten jos sanotaan näin, että okei, haluttaisiin kuitenkin niin mennäkin kirkkaudesta kirkkauteen, niin mikä olisi sitten ikään kuin tällainen etenemisen tapa, jos halutaan mennä nyt metaforisesti puhuen ainakin seuraavalle asteelle. Niin mä sanoisin, 2 pointtia on erikoisen tähdellisiä, josta yksi on sen tiedostaminen, että ihminen kuitenkin on sidoksissa siihen omaan, miten se ilmaisemmakaan sen, lihallisuuteensa, ruumillisuuteensa, kaiken näköisiin niin kuin satunnaisiin, osittain myöskin viheliäisyyksiin. Että se on niin uskomaton asia sinällään, että kuinka niin kuin satunnaisia asioita ihmisen elämän todellisuus on sellaisia, mikä on ihan siis elintärkeitä oikeastaan. Että joku vaikka osuu johonkin kohtaan, ja eikä osu niin kuin 2 senttiä siitä johonkin vaikka vasemmalle oikealle tai johonkin muuhun suuntaan, niin on ihan dramaattinen ero. Mitä tapahtuu niin kuin jonkun niin kuin 2 sekunnin sisällä. Niin jonkun henkilön toimesta, joka vaikka siinä tilanteessa on sun kanssa. Niin huima tällainen inhimillinen, niin kuin tavallaan jotenkin vulgariteetti, tai miksi sitä nyt haluttaisiin kutsua, siis joka tapauksessa jotakin sellaista, jonka nähden, jos me haluttaisiin mennä siis kirkkaudesta kirkkauteen, mahdollinen johtopäätös olisi halu ottaa toi realiteetti tosissaan. Että sä niin kuin meet kohti ikään kuin sitä banaliteettia, että se on niin kuin uskomattoman vaikea niin vaikka juoda oluttölkistä vaan puolet siitä tölkistä. Tämä on niin kuin ihan banaalia. Hommakkaa, jos sä avaat oluttölkin, on täysin mahdollista se, että sä juot siitä ainoastaan puolet siitä tölkistä ja kaalat sen lopun niin kuin veskiin. Tämä on täysin mahdollista. No nyt joku heti, kun jos tämän sanoo, niin ihan kauhuisa, ei hemmet, siinä menee hyvää kamaa hukkaa. Vaikka mun havaintojen mukaan sinne se joka tapaus päätyy. Ainoana erona siis se, että meneekö se sun kropan läpi vai ei, jolloin siis voisi kuvitella, että sä estät tämän kysymyksen, no onko hyväksi mun kropalle, että se puolikas tölkki menee mun läpi vai eikö ole? Jos sun mielestä ei ole, niin silloin sun kantsii ryhtyä toimeen, että se ei mene. Mutta tämä on silti täysin banaali tosiasia, siis se, että sun kehos on vaikutuksille altis, on banaalia. Sitten edelleen on myöskin banaalia se, että se on niin uskomattoman vaikea niin sun esimerkiksi käydä vaikka aamukävelyllä, jos et sä jo tee sitä. Et vaikka sä kuinka tietäisit, että okei, keväällä on niin kuin fantastista noi aamut, se on niin uskomattoman vaikea saada itsesi ulos kävelemään, niin silloin upeana kevät aamuna. Tai kuuntelemaan jotain vaikka erilaista musiikkia, normaalisti kuuntelet jotenkin vaikka keskittyneesti niin kuin 4 minuuttia.
Siis nämä on banaaleja tosiasioita, johon nähden mun mielestä on hyödyllistä, jos me uskallamme mennä niitä kohti täysillä. Ja sitä kautta myöskin tiedostamme sen, että okei, yksi tällainen tekniikka, ja mä kutsun sitä siinä vaiheessa tekniikaksi, joka omalla kohdallani on osoittanut hyödylliseksi, on se, mitä kutsuin C15. Että siis kun 15 minuuttia jotain, sanotaan esimerkiksi tapauksessa kirjoittamista, mutta se on pelkkää sitä kirjoittamista, se on keskittymistä siihen kirjoittamiseen. Joskus tulee enemmän, joskus tulee vähemmän, no mutta se on siitä huolimatta, niin sellainen 15 minuuttia, joka kokemus osoittaa itse asiassa onkin hyödyllistä, kun se lähtee sitten kerääntymään. Myöskin sen takia, että sillä lähtee sitten aika banaalisti jokin semmoinen liikkeelle, mitä mä ajattelen, että on hyödyllistä ja hedelmällistä saada liikkeelle. Mikä kaikki sitten toiseen keskeiseen teemaan, niin tämän kirkauden, mutta banaliteettien kautta teemaan nähden, niin minusta on keskeistä tiedostaa. Ja tämä on sellainen, mitä mä kutsusin ylärekisterin ajattelu. Ja nyt tämä on mun tapaa ajatella siitä, joku voi halua sanoa jollakin muulla tavalla, mutta mä ajattelen sen näin, että on hyödyllistä ajatella asioita niin semmoisten käsitteistöjen kautta, jotka on mahdollisimman puhtaita ja mahdollisimman niin kuin korkealta valottaa sitä jotain ilmiökenttää. Koska meillä joka tapauksessa on se banaliteetti, siis se vulgariteetti, kaikki se viheliäisyys joka tapauksessa, niin tämän takia ajatuksellisesti on hedelmällistä ottaa se niin kuin vastapooli ja työntää se niin limittiin kuin vaan pystytään. Ja siis tarkoittaa nyt esimerkiksi vaikka sitä, että kun sä ajattelet vaikka sun vaikka puolisoa, ihmistä, kenen kanssa elät, niin kyllähän sä voit ajatella ihmistä, kenen kanssa elät jossakin semmoisessa käsitteessä, semmoisessa sanastossa, jos on mukana jotain ylärekisteriä, koska tosiasiassa varmaankin ajatus on se, että hän esimerkiksi on sun niin kuin elämän nainen tai elämän mies. Jolloin sitten se aktiviteetti, millä sä ajattelet häntä tässä käsitteistössä ehkä tulee osaksi sitä sun toiminnan tapaa jossakin tilanteessa. Joka toiminnan tavat taas niissä jossakin tilanteessa voi olla hyvinkin viheliäisiä sinänsä. Niin niiden toteutumien osalta, koska sä oot monenlaisten myöskin sun tottumusten orjaa, että sä niin kuin vahingostuut toiminnaksi jollakin tavalla, jolloin voisi ollakin hyödyllistä saada, minkä se tottumus saattaa sus liikkeelle, niin katkaistua jollakin konstilla. Ja yksi semmoinen konsti, joka nyt sitten tarjoutuu, jota me täällä olemme yrittäneet myöskin saattaa liikkeelle, niin on siis nimenomaan meidän oman ajattelun kautta syntyvä todennäköisyys siihen, että se sun toimintasi jossakin tilanteessa on myöskin parempaa, koska sä oot ajatellut parempia ajatuksia. Koska sä oot niin kuin pyrkinytkin ajattelemaan sitä sun elämän kumppania semmoisessa sanastossa, joka alleviivaa hänen arvoaan, joka pyrkiikin nostamaan hänestä esiin sellaisia myöskin upeuksia ja vahvuuksia, jotka ehkä on toisenlaisia kuin sun vahvuudet on. Et siis tosiasiahan on esimerkiksi se, että mun kannalta, ja nyt tässä kohdassa menemättä mihinkään, että naiset on jotakin ja miehet on jotakin tyyppisen sanastoon, että monessa suhteessa mun ajattelutapa on sellainen, että mä en kertaakaan näe niin syvästi kuin Pipsa niihin kyseisiin ilmiöihin toisia ihmisiä koskien de facto on jatkuvasti nähnyt. Ja tämän takia on mun kannalta järkevää yrittää avata mun mieltä niin, että sitten semmoisessa tilanteessa, missä meidän ajattelutavan erilaisuus niin tuottaakin nopeassa tilanteessa ihan niin kuin vulgaarin vaikka jännitteen, että se kuitenkin taittuisi jollakin todennäköisyydellä. Että mä niin kuin oppisin näkemään asiat esimerkiksi nykyistä enemmän, kuten hän näkee ne tilanteet, jotta sitten me yhdessä onnistuisimme nykyistä paremmin. On niin kuin mahdollista ajattelutapaa. Niin johdannaisena siitä, mitä mä tässä kutsun ylärekisterin ajatteluksi. Tarkoittaa konkreettisesti sitä. Nyt mä kuvaan, miten se asia on. Mä en sano, että kenenkään pitäisi tässä suhteessa näin menetellä, vaan kuvaa, miten asia niin kuin tosiasiassa on. Niin siinä tilanteessa, missä mä kävelin tätä käpyovia kohti sen taistelutilanteen jälkeen, niin ensimmäinen henkilö, jonka mä näin tuossa ovella, niin on täällä Otaniemessä opiskeleva niin mun ja Pipsan kiireinen yrittäjäpoika Jerome. Mutta hänellä on opinnot kesken, mutta se startup silloin toimi tuolla saunalla vielä, nyt on muuttamassa sieltä. No joka tapauksessa, niin Jerome oli siinä siis täysin yllättäen, mutta se oli mun kannalta mahtavaa, että Jerome oli siinä. Mutta sen lisäksi, että Jerome oli siinä, joka mun kannalta oli tällainen kohottava asia, niin Jerome on ollut rauhan turvaajana, jonka takia niin hänessä oli tiettyä sellaista rauhallisuutta siihen tilanteeseen nähden, kun hän tervehti mua ja mä sanoin, mua on puukotettu.
joka auttoi häntä olemaan siinä tilanteessa, niin sen tilanteen ehdoilla tarkoituksenmukaisesti. Ja näin ollen, sitten kun me tulimme tuonne aulaan, niin se tilanne oli mun kannalta ikään kuin jotenkin niin kuin hallinnassa. No edelleen sitten myöhemmässä vaiheessa, kun sitten mun sitä kättä siinä teipattiin, niin sitten siinä tuli sellainen naispoliisi vähän kyselemään multa niin mun vaikutelmia siitä tilanteesta, niin sitten mä huomasin, kun Jerome siinä sitä mun kättä pisti niin kuin kondikseen, kun hän niin kuin silmillään niin kuin näytti, että isä on huomannut, että tästä tuli niin kuin tosi hohdokas naispoliisi paikalle. No kyllä mä olin pannut sen merkille. Koska siis mikä on yhtä hohdokasta kuin just se, että jos sua niinku kuuluu tällaisessakin tilanteessa, että se on joku hohdokas naispoliisi, niin pistolivyöllä siinä vähän ottamassa detskuja esiin. Et mä olin niinku aika innostunut. Siis näiltä osin, siis tietty niinku ylärekisteri sieltä niinku välkehti. Ja puhumattakaan siitä, mikä sitten hetken päästä siinä tapahtui, joka oli se, että sitten tuli niinku nämä Espoon pelastuslaitoksen kaverit, koska mähän ihailen siis just nimenomaan siis palokuntaa yli kaiken. Mulla on kunnia tehdä palokunnan kanssa, pelastuslaitoksen kanssa hommia tässä vuosien mittaan, ja siis ne on niin hienoja tyyppejä. Siis se oli musta niinku ihan valtavan upeata. Siis se tapa, millä he niinku tarttu siihen tilanteeseen. Tai sitten niin siellä Meilahdessa, niin mä olin siis tosi fasinoitu, kun sitten siis tämä henkilökunta, joka oli mun mielestä siis ihan niin kuin valtava siis se professionaalinen koodi, millä he siinä toimi, aivan musta niin kuin briljantisti organisoitu, heillä oli musta mielettömän hieno henki, kaikki esittäytyi. No sitten siinä oli semmoinen Mäntyharjulta, niin tällainen kokeneempi sairaanhoitajaleidi, mä olin siis tosi innostunut, siis nimenomaan Mäntyharjulta, siis Salmela on Mäntyharjulla, sen lisäksi niin rouva Askolan, hän oli semmoisessa Martta-porukassa, joka teki semmoisen maton, joka on siellä niin kuin Mäntyharjun kirkossa, rouva Askola on kertonut mulle. Että rouva Askolakin itse asiassa oli siinä niin kuin tämän Mäntyharjun ja huikean hoitajattaren kautta niin kuin läsnä. Vielä lisäksi hoitajattare oli semmoiset niin kuin kaulakorussa kiinni, joka on minusta ihan uskomatonta, siis kaulakorussa kiinni, siis jollakin niin kuin teholla, siellä niin kuin hillitön niin kuin meininki, niin täällä on niin kuin kaulakorussa kiinni avaimet, mä olin tosi innostunut. Ja tämä kaikki oli vielä ennen kuin siis tuli tämä Julia Robertsin näköinen naiskirurgi siihen. Nyt joku sanoo, Esa, sulla ei ole silmälaseja, sä et nähnyt niin tarkasti. No voi olla, mutta mun mielestä hän oli Julia Robertsin näköinen ja mieletön niin kuin professionaali ote. Sitten sellainen niin kuin anestesialääkäri, sellainen, muistaakseni nimeltään Sami, oli niin kuin hiukset sillä hauskasti pystyssä. Just joku, hän oli varmaan niin pivon ottanut pois just niin jostakin kovasta keissistä tulossa siinä puoli juoksua. Siis niin kuin mahtavia hahmoja. Ja huomatkaa, että jos sulla on sellainen tilanne, missä on, niin kuin, ikään kuin valmiiksi tarpeeksi kielteistä, niin silloin voisi sanoa näin, että on hyvä juttu, jos jostakin kuitenkin löytyykin myöskin myönteistä. Nyt tietysti se, minkä ihminen kokee kielteisenä, minkä ihminen kokee myönteisenä, niin kuin jonkun asteisesti heijastelee sitä, että millä tavalla se ihminen kaiken kaikkiaan niin kuin ajattelee asioista, kaiken kaikkiaan. Taas se, miten se ihminen kaiken kaikkiaan ajattelee asioista, tietysti heijastelee sitä, että no minkälaisia asioita se henkilö on niin kuin siihen mennessä niin kuin pyrkinyt ajattelemaan. Koska monet tilanteet on sellaisia, että onhan sinulla tilaa siinä nyt vähän valita sitä, että miten sä ajattelet. Että ikään kuin, että minkälaiseen sävystöön sä niin kuin asetat itsesi. Ja siis tästä näkökulmasta niin voisi kuvitella näin, että koska me tiedetään, että me joka tapauksessa tullaan menemään niin kaikenlaisten niin kuin banaliteettien kautta niin kuin uskomattomiin niin kuin viheliäisyyksiin ja erilaisiin niin kuin negatiivisuuden kenttiin, että me haluttaisiin sitten silloin, kun me emme ole siinä suossa, niin meidän mieltä avata suhteessa jonkin sellaiseen, joka on ylhäällä, joka jollakin tavalla siis on kaunista, upeata, inspiroivaa, valoisaa, puhdasta, siis jollakin tavalla siis sitä, mihin ihminen myöskin kykenee ja mille mä annan tässä nimikkeen
ylärekisterin ajattelu. Bonks, hyvät ystävät, kiitos keskittymisestä. Ota nyt nopea keskustelu, niin pitää taukoa. Nouskaa ylös, puhukaa siinä hetken aikaa, 4 minuuttia lähellä olevien ihmisten kanssa. Pidetään taukoa. Mä jatkan tasan 5, mutta kiitos keskittymisestä. Kerro Esa väliaikafiilikset, miltä tuntuu? No ne on kyllä innoittuneet ja kohottuneet, että toi eka jakso, niin musta oli, no se miten se lähti liikkeelle, oli oikeastaan aika häkellyttävästi, siis nämä seisovat uploadit, että se vähän tavallaan muutti sitä mun orientaatiota siinä, mä oikein tiedän ensin, että mitä mä tässä nyt meen, mutta sitten se loppujen lopuksi musta meni aika hyvin, koska se lähti sellainen vähän ilman sellaista kovin vahvaa koreografiaa mun taholta, tai sellainen ikään kuin aika pehmeästi. Mutta se oli musta hirmu jotenkin semmoinen kaunis sisääntulo, minkä ihmiset siinä mulle järjesti. Ja sitten osaltaan varmaan aiheutti sen, että se musta kulki tuo eka jakso ihan siis tosi oikeastaan hämmästyttävän sellainen juoheasti ja ilmavasti. Mä toivon, että tämä toinen jakso nyt siinä suhteessa voisi jatkua näissä merkeissä. Myöskin sellainen tietyllä tavalla tuollaisella kevätpäivän raikkaudella ja hyväenteisyydellä, siis semmoisella tietyllä avaruudellisuudella, josta kuitenkin sitten erottuu joitain melodioita, jotka voisi jäädä ihmisten mieleen ja voimistavina soimaan. Kiitos keskittymisestä tuossa ensimmäisessä jaksossa. Että nythän mun kannalta ajatellen, niin tämä tilanne, jos mä otan tämän luentotilanteena, tämä nimikkeen luentotilanne kautta, niin tämä tilanne on tosiasiassa paljon yhteisöllisempi, siis meistä yhteisönä syntyvämpi, kuin mitä se nimike luentotilanne lähtökohtaisesti paljastaa. Tässä suhteessa, siis jos me ajatellaan tilanteiden jäsentämistä sanallisesti, niin se joku meillä välittömästi käytettävissä oleva sanasto ei välttämättä tee oikeutta niin joillekin piirteille, mutta se saattaa olla siis kaikkein olennaisimmille piirteille siis jossakin tilanteessa. Tavallaan se sanasto saattaa viedä meidän huomion siis jossakin kokonaisuudessa väärään kohtaan. Et siis siinä suhteessa ikään kuin se logiikka, mihin mä viittasin täällä ambulanssiesimerkillä, kun mä ajattelin siinä ambulanssissa, että miten mä en ole huomannut, että näin paljon hyviä ihmisiä, että mun mieli selvästi on jäänyt kiinni monasti erilaisiin pintapuutteisiin tai johonkin sellaisiin naarmuihin tai piirteisiin jossakin kokonaisuudessa, joka todellisuudessa ei itse olekaan nyt olennaisia. Logiikka niin saattaa toistua sitten monessa muussakin yhteydessä, mihinkä nähden siis se kokonaispyrkimys, joka mun kannalta ajatellen on tällainen keskeinen elämän filosofian kentässä, niin esille nostettava olennaisuus ja myöskin se, minkä ympärillä mä yritän tätä tilannetta tässä salissa tai ylipäätänsä mun työssä niin rakentaa, joka on se, että syntyisi tilanne, minkä sisällä ihminen voisi harjoittaa omaa harkintaansa olennaisia asioita koskien, niin semmoisella tavalla, että sitten se harkinta jossakin todellisessa tilanteessa niin voisi realisoitua toisenlaisena, kuin ilman sitä ikään kuin harkintakyvyn muskeleiden harjoittamista olisi tapahtunut. Ja joka siis sisältää tämä ajatus, niin sen olettaman, että meillä on ensisikin mahdollista kehittää omaa harkintakykyämme, meillä on mahdollista kehittää omaa harkintakykyämme todella olennaisia asioita koskien. Ja lisäksi, että voi olla, että meidän harkintakyky todella olennaisia asioita koskien tosiasiallisessa tilanteessa niin saattaakin siis aivan uskomattomalla tavalla romahtaa. Ja että siinä on ikään kuin mahdollisuus ylöspäin, mutta sitten samanaikaisesti on myöskin mahdollisuus tai uhka myöskin alaspäin olemassa mun kannalta ajatellen, joka tuo siis sen
korostetun tarpeen yrittää tehdä, mitä me tässä siis nytkin yritämme tehdä, mutta taas siinä pyrkimyksessä se, että sä ihmisolentona oot toisten ihmisolentojen kanssa siinä tilanteessa, jaat niiden toisten ihmisten kanssa sen tilanteen, jotka tässä suhteessa toimii niin sun kannalta samansuuntaisesti kuin itse toimit. Mä uskon edesauttaa sua toimimaan niin kuin sä siinä tilanteessa toimit. Ja siis tässä suhteessa mä sanon toisella tavalla, että kun on houkutteleva ajatella, että meidän oma ajattelu ikään kuin tapahtuu meidän itsemme sisällä, niin voi olla, että meidän ajattelumme itse asiassa saa ainakin voimaa siitä meidän ympäriltämme enemmän kuin mitä nopea tarkastelu paljastaisi, tai sellaiset kielikuvastot tai nimikkeet, minkä kautta me ajattelemista, niin lähtökohtaisesti meille kertoo. Ja sitä kautta, niin jos me ajatellaan edelleen nyt tätä vähän kyseenalaisten, ainakin siinä merkityksessä, että sä et välttämättä tuollaisia menetelmiä joka porukassa niin voi ottaa puheeksi, tai että välttämättä ei kannata ehkä tunnustaa, että mä menettelen tämmöisellä tavalla oman itseni kehittämisen suunnalla, niin yksi on tämmöinen käsitteistö, mitä vähän katselimme aikaisemman luennolla, niin oli käsitteistö systeemi 1 versus systeemi 2, jossa systeemi 1 niin on se puoli meidän ajattelua, joka toteutuu automaattisesti, joka ei vaadi tahtoa toteutuakseen. Jos on paljon siis sellaista, mikä tilanteet vaan ikään kuin laukaisee meissä, mutta joka samanaikaisesti sen kanssa kuitenkin on myöskin ajattelemisen tapaa, mihin sä voit, kun katsotaan asiaa laajemmin, vaikuttaa, kun sä suuntaat itsesi, niin sen vaikuttamisen prosessiin, kuitenkin tiedostaen sen, että sä et pysty sitä vaikuttamista saamaan aikaiseksi samalla tavalla noin vaan, kuin ehkä miten on asian laita siellä, missä me ajatellaan oman ajattelumme systeemiä 2, joka on, minkä me olemme ihmisolentoina saaneet myöhemmin, ja jossa toimimme erilaisten symbolijärjestelmien kautta tyypillisesti aika objektivoivasti, ja sitä kautta ikään kuin työstään jotain sellaista, joka on meidän edessämme, ja johon nähden sitten, kun me vaihdamme sitä, mitä on siinä edessä, me ehkä pääsemme hedelmälliseen työskentelysuhteeseen ja sitä kautta myöskin aika hallittuunkin monessa tapauksessa etenemiseen, mutta hankaluutena se, että kun kuitenkin samanaikaisesti monia asioita tapahtuu automaattisesti, niin se, mikä tapahtuu automaattisesti, ei tapahdukaan siksi, kun se tapahtuu semmoisella tavalla, kun sä olisit halunnut, että se tapahtuu, annettuna sun arvoit ja sun tapa ajatella elämästä toisista ihmisistä, susta itsestäsi ja niin päin pois, niin kaiken kaikkiaan. Johonka nähden sitten niin mahdollinen menetelmä, minkä kautta voisi edetä, siis olisi sellainen, missä sä nostasit tämän sun systeemi 1-tasoisen automaatioiden rikastamisen niin tietoisen tarkasteluun niiden mielikuvastojen valossa, missä me tiedetään, että kun ihmisille joku mielikuvasto voi olla oikeastaan aika ohjaava sit kuitenkin jossakin tilanteessa, mikä jollakin tavalla muistuttaa sitä mielikuvastoa, niin jos se mielikuvasto on riittävän rikas, niin saattaa olla, että se ihminen siinä salamanopeassa tilanteessa toimiikin enemmän sen mukaisesti kuin miten hän itse asiassa haluaa, että hän toimii. Tai myöhemmässä tarkastelussa niin voi todeta, että mä halusinkin toimia just noin. Just siitä syystä, että hän oli riittävästi paneutunut siihen mielikuvastoon hyvissä ajoin. Et huomakkaa, että kun yksi tämmöinen tapahan ajatella, niin niitä erilaisia esimerkkejä, mitä mä oon täällä ottanut tarkasteluun, on ajatella niitä sillä tavalla, että niiden pointti jonkun esimerkin ei ole ajatella sitä esimerkkiä välttämättä niin kuin Esa sen jonkun esimerkin ajattelee, vaan että sä ikään kuin sen esimerkin kautta tulet itse ajattelemaan jotakin sun esimerkkiä. Ja nyt kun sä ajattelet sitä sun esimerkkiä, niin sun ajattelun liike ehkä lähtee sun kannalta hedelmällisesti liikkeelle siinä henkilökohtaisessa ulottuvuudessa, jota niin kuin aikaisemmin totesin, niin tässä on pyrkimys niin stimuloida liikkeelle. Jolloin siis pointtina on se, että ihan kun sun mieli kopioi tai toistaa jonkun toisen esimerkkiä tai ajatuskulkua,
vaan että sun mielessä lähteekin tarkastelemaan sitä sulle merkityksellistä esimerkkiä. Kenties semmoisella tavalla, että sinne mieleen sit syntyykin semmoisia oikopolkuja, jos sä teet sen tarpeeksi monta kertaa tai tarpeeksi intensiivisesti, tarpeeksi energisesti, tarpeeksi keskittyneesti, että se oikopolku on sitten olemassa semmoisessa tilanteessa, missä se oikopolku on niin kuin tosi hyödyllinen annettuna sen jonkun tilanteen aikapaineet. Siis, nythän me emme tiedä sitä, mitä tapahtuu, sanotaan vaikka Jaakko Korhosen ajattelussa, siis niiden sekuntien kuluessa, ehkä niin kuin sekunnin murto-osien kuluessa. Kun tosiasiassa siis tilanne oli se, että yhtäkkiä niin, mua oli puukotettu. Ja Jaakko huusi, että pois se puukko. Niin, tämä oli tilanteessa, missä mä en ollut nähnyt mitään puukkoa. Mutta koska Jaakko huusi, että pois se puukko, semmoisella äänellä, kun hän sen huusi, joka ei ollut mikään siis panikoiva ääni, mutta se oli erittäin luja, erittäin selkeä ja erittäin niin määritelty ääni, niin mun systeemi 1 näki sen puukon nopeammin kuin ilman tätä huutoa, mä uskon, olisi tapahtunut. Ja no annettuna taas puolestaan se voima, millä tämä puukko oli tulos mua kohti, niin tämä aikaikkuna, mistä puhutaan, niin on niin kuin aika ratkaiseva, että kuinka nopea ja kuinka lyhyt se on. No edelleen sitten siinä itse tilanteessa, niin puolestaan se, että millä tavalla mä koin, että Jaakko siinä tilanteessa koki sen tilanteen omana tilanteenaan. Eikä niin, että siinä on joku tilanne, mikä tapahtuu Esalle, ja mä voin siihen ehkä niin kuin oman panokseni tuoda, vaan että jotakin tapahtuu meille. Mun kannalta aiheutti sen, että jos mä ajattelen mun niin kuin systeemi 1-tasosta hahmotusten tilanteessa, että mä uskon, että mä olin siinä tilanteessa olennaisesti nopeampi ja vahvempi, kuin mä olisin ollut ilman tätä kokemusta siitä, että mä jaan sen tilanteen Jaakon kanssa. Siis toisin ilmaisesti, jos mä tulen takaisin aikaisempaan tilanteeseen, siis siihen tilanteeseen, missä mä tarkastelin sitä mahdollisuutta, että meidän ajattelumme tässä salissa, niin kuin se toteutuu jonkun yksilön kannalta, toteutuu voimakkaampana sun kannalta, koska joku muukin ajattelee intensiivisesti just sillä hetkellä. Että me jollakin tavalla siis olemme tietoisia siitä, että me jaamme tämän tilanteen yhdessä. Niin, että siis ihmisessä oleva kyky kokea joku tilanne niin yhteisenä tilanteena, niin mun kannalta niin tämä mahdollisuus dramaattisella tavalla konkretisoitu tuolla ulkopuolella. Ja mä itse uskon, että kun se konkretisoituu niin kuin se konkretisoituu, ja siinä toimintana, minkä Jaakko siinä tilanteessa synnytti, siis silmänräpäyksessä niin kuin valtavalla niin siihen tilanteeseen tapahtumalla heittäytymisenä. Jos me ajatellaan niin kuin yhtä meidän aikaisempaa teemaa, siis itsensä liikoon laittaminen, niin pelasti mun hengen. Ja joku voi sanoa, että no voidaanko toi sanoa varmasti, mä sanon, ei voida sanoa varmasti, silti tämä mun käsitys tulee olemaan mun käsitys aina. Ja tästä sitten puolesta, jos me ajatellaan tällaisena tarkasteluna taaksepäin ja sitä kautta taas sitten niin eteenpäin, no mitä johtopäätöksiä sitten ton johdosta olisi aihetta tehdä, no mä sanoisin, no yksi johtopäätös mun mielestä, joka tuossa on niin kuin rationaalinen tehdä ja aihetta tehdä, on, että ihmisen kannattaa simuloida, asettaa itsensä ikään kuin eläytyvästi ajattelemaan semmoisia esimerkkejä, semmoisia tapahtumia, jossa sä saat sen jonkun merkityssisällön, niin sen sun oman systeemi 1-tasoisen välittömän hahmotuskyvyn kannalta niin liikkeelle. Ja joka tietysti sitten heijastelee monella tavalla sitä just sun nimenomaista ajattelua, just sun nimenomaista henkilöhistoriaa, kaikenlaisia asioita, jotka liittyy suhun. Mutta minkä takia sen pitäisikään liittyä mihinkään muuhun sun kannalta kuin just siihen sun keissiin, on se pointti tässä. Mutta samanaikaisesti sen kanssa, jos sä siinä jossakin tilanteessa olet kuitenkin niin kuin toisten ihmisten voimistamana, niin mä uskon, että se, millä syvyydellä sä saat sen tilanteen, niin sen sun merkityskokemuksen kannalta liikkeelle, niin voimistuu hedelmällisellä tarkoituksenmukaisella tavalla. Sanon tämän ehkä vähän kevyemmin seuraavasti, että jos ajatellaan vaikka näin, että mitä tuollaisessa sinfoniakonsertissa tapahtuu, niin on, että kun yleisö on paikallaan ja orkesteri on paikallaan,
niin tietyllä hetkellä sitten sivuovi avautuu, ja sitten tämä kapellimestari astelee sinne sisään. Ja nythän tämä on oikeastaan, että tämä henkilö vasta tulee nyt työpaikalle. Hän ei vielä tehnyt mitään, mutta se on siinä suhteessa poikkeuksellinen työpaikalle saapuminen, että heti kun vaan tyyppi ilmestyy maisemaan näkyviin, niin porukka alkaa taputtamaan. Että useimmissa työyhteisöissä siis näin ei menetellä. Mutta jos sä oot kapellimestari, niin sun kannalta näin menetellä, joka on hieno juttu, koska se tietyllä tavalla kuitenkin ihmisolentoa inspiroi. Sitä, että sä oot saapunut paikalle, arvostetaan, jonka ulkoisena merkkinä tavallaan tällainen banaali asia, tavallaan tällainen ikään kuin, konkretia, kuin että porukka taputtaa. No sitten, että ennen kuin kapellimestari nousee siihen kapellimestarin korokkeelle, niin hän kättelee sitten siinä konsertin mestaria tai mestareita, jolloin voi kysyä, että mikäs tuossa on pointti. Että olisi siinä ehkä se pointti, että se oli just itse asiassa nousemaisellaan sinne kapellimestarin korokkeelle, mutta sitten se näkikin jonkun vanhan tutun, että Tuomas perhana, terve, Leila, moi. Että ei, siis tämähän ei ole se pointti, vaan se pointti siinä on se, että koska nyt tämä kapellimestari on otettu ikään kuin tämmöiseen mestaruusolettaman piiriin sillä uploadilla, niin samalla on muistettava, että täällä on muitakin mestareita. Tässä salissa itse asiassa koko orkesteri koostuu oman instrumentinsa mestareista, jonka takia se on ikään kuin tällainen tietynlainen mestareiden kohtaaminen, tietynlainen virittyminen siihen tilanteeseen, virittyminen, jonka ulkoisena tunnusmerkkinä niin on tämä kättely. No nyt, jos kuvitellaan, että joku ihminen ajattelee nyt vaikkapa virittymistä jonkin tilanteeseen tästä näkökulmasta, niin tietysti, koska useimmat meistä emme ole tilanteessa, missä soittaisimme jossakin orkesterissa, meillä ei ole tällaista ikään kuin ammatillista tilannetta, jonka logiikka olisi äsken kaltainen, mutta ehkä meillä on joku samanlainen kuitenkin. Siis sellainen, mihin nähden taas sillä mielikuvastolla, minkä tuo äskeinen esimerkki, jossa ajattelet sen riittävällä syvyydellä läpi, jossa niin ikään kuin simuloit sitä seuraavan kerran jossakin konsertissa, niin voikin edesauttaa, että sitten jossakin tilanteessa, kun sulla on joku palaveri alkamassa, niin menetkin siihen hieman eri tavalla siihen palaveriin tai siihen jonkun niin kuin tiimikohtaamiseen, tai sä kohtaat sun vaikka niin kuin, äidin niin mestareiden kohtaamisen valossa. Että ikään kuin sä lähestyt häntä eri tavalla, kun sä oot ajatellut, että mitä tahansa siinä nyt onkaan tarkoitus, että tapahtuu teidän kauttanne jossakin tilanteessa, niin virittyy enemmän siihen suuntaan kuin halutaan, kun sä kohtaat hänet niin mestarina. Siis siinä mielessä arvonannon käsitteistön kautta. Niin tämä on sitä maailmaa, jonka nähden niin viimeinen näistä kyseenalaisista rakkauslauluista tai tällaisista menetelmällisistä lähestymistavoista, jonka mä nostaisin esiin, niin tällaisena kokoavana asiana tämä meidän kevättä koskien, mutta ylipäätänsä mun työni pyrkimyksiä koskien, tällaista elämänfilosofista pohdintaa koskien, mitä me tässä yritämme harjoittaa, niin tuo syvä positiivisuuden, ja tämä on se termi, mitä tätä nyt avaisin tässä, ilmiöavaruuden meille tarkasteluun. Et jos mä ajatellaan näin, että on sellaisia positiivisuuden muotoja, jotka on hyvinkin kepeitä ja hyvinkin helposti, onko tämä aika mekaanisestikin toistettavissa. Vaikka, että henkilö niin kuin hokee jotakin vaikka positiivista slogania, niin se on helppo ihmisen tuollaista tehdä ihan kuin tällainen algoritmi. Ja että hän voi kirjoittaa jonkun lapun ja panna sen seinälle, ja siinä voi lukea vaikka ajattele positiivisesti. Ja sitten se voi vaikuttaakin tähän henkilöön niin, että hän keskimääräisesti ehkä ajattelee positiivisesti. Mutta hankaluus on se, että tietysti sitten ihminen kuitenkin niin, tajuaa sen, että elämä on moninainen ilmiö, että tämä on niin kuin valtava se kokonaisuus, minkä mä oon tässä tekemisissä. Mutta se kokonaisuus, minkä kanssa mä oon tekemisissä, on sellainen, että siihen voi liittyä monia erilaisia positiivisen ilmiön syvempiä sävyjä, jotka on hyödyllisiä suhteessa siihen, mitä mä haluan, että mun elämässä ja sen kautta tapahtuu. Siis sellaisia ilmiöitä kuin esimerkiksi vaikkapa kiinnostuneisuus, sellaisia ilmiöitä kuin vaikkapa kunnioittavuus, sellaisia ilmiöitä kuin vaikkapa, että sä niin kuin kykenet
virittymään sille jollekin erityisyydelle arvostavasti, mikä siinä jossakin tilanteessa yhtäkkiä ilmeneekin, niin on positiivisuutta. Ja että läsnäolevuus on positiivisuutta. Mutta se on positiivisuutta jossakin muussa merkityksessä, kun se on hokema positiivisuuden mielessä. Niin tästä näkökulmasta, jos ajattelette seuraavaa, toivoakseni valaisevaa esimerkkiä, että kun yksi mun tiedeuran tällaisia suuria hetkiä oli New Yorkissa kerran, kun tästä on 2-3 vuotta, kun yksi sellainen taloustieteen nobelisti nimeltään Edmund Phelps oli kutsunut mut tällaiseen kokoukseen, minkä hän järjesti Kolumbian yliopistoon, missä hän toimii. Että mä olin yksi näistä pääpuhujista siinä kyseisessä kokouksessa, joka oli suuri kunnia. No sitten se ensimmäinen puhuja oli kuitenkin Martin Seligman-niminen henkilö, jota mä siihen mennessä en ollut tavannut, mä olin ollut kirjeenvaihdossa hänen kanssaan, ja joka mun kannalta niin on tällaisia ihmistutkimuksen eläviä, siis jättiläisiä. Koska juuri Seligmanin kautta niin positiiviseksi psykologiaksi sittemmin kutsuttu liike niin käynnistyi vuonna 1998, kun hän Amerikan psykologiyhdistyksen puheenjohtajana niin tämmöisessä linjapuheenvuorossa tämän nimikkeen otti käyttöön positiivinen psykologia. Tuoden esiin sen, että psykologia on liiaksi keskittynyt erilaisten kielteisyysilmiöiden, puutteiden, vaivojen tarkasteluun niitä väheksymättä, koska toisaalta me tarvitaan myöskin huomiota siihen, mikä elämässä on hyvin, mutta voisi olla paremmin. Niin Seligman siis niin oli mun kannalta niin tutkimuksellisesti ajatellen ja jäsenyksellisesti eteenpäin viitottavasti niin jättiläinen. Niin Seligman oli niin tämä ensimmäinen puhuja tässä nobelisti Phelpsin järjestämässä kokouksessa. No sitten kun mä tulen sinne paikan päälle, mä tulin siinä aika hyvissä ajoin, niin Seligman oli siellä ja me niin kuin siinä tavattiin ja sitten hän saman tien alkoi puhua Sibeliuksen niin toisesta sinfoniasta. Niin kuin Sibeliuksen toinen sinfonia, erikoisesti juuri siis sen finaali, että kuinka Sibeliuksen toisen sinfonian finaali niin, ilmentää kukoistuksen niin, filosofiaa Seligmanin mielestä niin ehkä paremmin kuin mikään muu sävellys niin, sinfonian musiikissa. No sitten me aloimme puhua siinä sitten siis Sibeliuksesta tästä näkökulmasta, sitten hän sanoi, että hän haluaisi vähän kahvia tässä, että tiedätkö mistä täältä saisi kahvia. Mä sanoin, että mun mielestä tuossa oli semmoinen vehje tuossa aulassa. No sitten me mentiin sinne ja saatiin siitä vehjestä siinä aulassa niin kahvit, ja sitten me jatketaan juttelua ja jutellaan siinä näin, ja sitten yhtäkkiä, niin mä katsoin, että mitäs täällä on näin hiljasta tässä, niin kuin tässä aulassa. Ei hemmetti, kokous on alkanut. No sitten me hiippaillaan sinne, no siellä on niin kuin nobelisti Phelps justiin paukuttaa niin kuin avauspuheenvuoroa. No mehän olosti vähän tultiin siinä niin professori Seligmanin kanssa, kun me oltiin niin innostuttu niin Sibelius kakkosen niin kuin finaalin kukoistusulottuvuuksista. Mutta huomatkaa, että mehän ei niin kuin useinkaan kyllä ajatella siis itseämme suomalaiset, vaikka me haluamme ajatella Sibeliusta meidän niin kuin tällaisena jollakin tavalla sielumme tulkkina, niin jonakin semmoisena kansana, jolla olisi jotakin niin erityisymmärrystä ylipäätänsä niin positiivisuuden ilmiö, mutta ehkä se onkin syvä positiivisuus. Se ilmiö, joka ylipäätänsä kannattaa olla tarkastelun kohteena. Et voi olla, että monet sellaiset nopeiden kohtaamisten pintailmiöt, jotka sinällään on itsessään ihan myönteisiä, että miten sä saat jonkun tilanteen saman tien käyntiin, että millä todennäköisyydellä ihmiset vaikka hymyilee toisilleen, niin totta kai tuo on sellainen, mitä meidän on aihetta, myöskin niistä syistä, kun tuossa ensimmäisessä jaksossa ehkä pikkasen hahmoteltiin, niin ottaa tarkasteluun kehitysnäkökulmasta, mutta silti se varsinainen pointtihan ehkä onkin se, että miten me saamme sen koko paletin, ne erilaiset instrumentit, minkä kautta siis se positiivisuus soi, niin soimaan niin, että se syvyys, mikä siihen itse ilmiöön liittyy elämän uudistuvuuden osalta, niin lähtisi käyntiin. Ja nyt mä sanon sen seuraavalla tavalla, että nyt ja pikkasen nyt hypäten toiseen kohtaan.
Tässä on muutama kirja. Nyt mä sanoin meidän aikaisemman luennolla, että yksi tällainen unelma, mikä mulla on, ja mä en tiedä, miten hyvin se tähän asti on ottanut tulta, on se, että ihmiset, jotka Otaniemessä, nyt nykyisin laajemmin Aalto-yliopistossa, niin tulee mun opetuksen piiriin, niin innostus lukemaan kirjoja. Niin tällainen siis unelma mulla on. No nyt tämä unelma iskee vasten yhtä sellaista meidän oman ajan piirrettä, joka kytkeytyy oikeastaan aika kiinteästi siihen tiedon illuusion kautta syntyvään hallinnan tunteeseen, jonka mukaan tieto on se, minkä kautta sä pääset niin parhaiten seuraavalle asteelle. Koska nyt kun sä tietoa saa monilla eri tavoilla, sun ei välttämättä tarvitse hankkia sitä tietoa niin kirjan kautta tai laajuisesti. Sähän saatat uskoa jopa, että tietoa pystyy loppujen lopuksi oikeastaan hankkimaan aika tavalla niin kuin fragmentaarisesti. Että sä niin kuin otat yhden palan tuolta toisen täältä. Että sun ei tarvitse oikeastaan paneutua mihinkään niin kirjan laajuisesti. Mutta nyt jos et paneudu mihinkään kirjan laajuisesti, niin sun ajattelun kannalta ja sinne mahdollisesti syntyvien oikopolkujen kannalta, niin sinne ei synny sellaisia oikopolkuja kuin olisi syntynyt, jos olisit paneutunut johonkin kirjan laajuisesti. Että jos olisit saanut sen sun ajattelun hiljentymään vähän pidemmäksi aikaa niin, että sä niin kuin ajattelet niitä asioita sen kirjan johdattelemina vähän pidemmän aikaisesti. Se on toisella tavalla tämän. Ja nyt tämä meidän luento kestää niin, tunti 15 plus 1 tunti niin joka kerran. Nyt kuitenkin, niin, tietysti monta kertaa on käynyt sillä tavalla, että se on musta ymmärrettävää, että joku ihminen ei pysty olemaan koko sitä aikaa. Nyt se ihminen, joka ei pysty olemaan sitä koko sitä aikaa, tarkoittaa hänen kannaltaan sitä, että jos hän olisi ollut sen koko sen ajan, niin hänen ajattelunsa olisi suuremman todennäköisyydellä liikkunut siinä hengessä, miten se liikkuu sulla nyt, mä sanoisin keskimäärin just nyt. Myöskin niiden toisten ihmisten tukemana, ja sitä kautta niin sun omassa ajattelussa tapahtuu semmoista harkintamuskeleiden käyttöä, mikä ei välttämättä sit toteudu, jos et sä hankit semmoista tilannetta, missä sitä just niitä harkintamuskeleita käytät. Siis vielä toisella tavalla ilmastuna, munhan toiminnan siis eräällä tavalla kärkihanke vuodesta 1995 lähtien, aluksi vähän sillai kummallisena, mun kannalta jopa itsenikin kannalta, mutta myöskin monen muun kannalta, niin on ollut sellainen, mitä mä kutsun Pafos-seminaariksi, kun se tapahtuu Pafoksella, Kyproksella. Tällainen viikon seminaari. Ja siinä on niin kuin kummallista siinä on siis se, että kuinka paljon siinä viikon aikana ehtii tapahtua suhteessa siihen, mitä mielestäni mä siihen tuon. Koska mielestäni, niin kun mä pidän nyt vaikka tässä nyt just luentoa, niin mä en ole sen ihmeellisempi, kun mä oon nyt vaikka Pafoksella, mutta jostakin syystä ihmiset saa siinä Pafoksella siitä mun jutusta enemmän irti, kuin edes täällä he saa, vaikka he täälläkin saa aika paljon. Ja minkä takia näin voi olla, että se sama ihminen, kun hän juttelee joskus iltapäivällä jonkun toisen henkilön, kun on siellä seminaarissa mukana, saa siltä toiselta ihmiseltä niin hämmästään paljon myös, musta heijastelee erittäin tärkeää inhimillistä mahdollisuutta niin meissä. Nimenomaan harkintakyvyn harjoittamisen osalta. Ja joka sitten puolestaan on sellaista, mihinkä nähden, niin me tietysti voisimme muistakin väylistä käsin, niin itseämme saattaa käyntiin, ja tässä mä tarjoan siis kirjat yhtenä mahdollisuutena. Mä sanon sen toisella tavalla. Että jos ajattelette vaikka kirjaa 2, Fredrickson Positivity, niin tämä Barbara Fredricksonin kirja Positivity on tällainen siis maailman johtavan positiivisten tunteiden tutkijan kokonaisyhteenveto hänen itsensä ja monen muun tekemästä tutkimustyöstä, joka liittyy varsinkin positiivisiin tunteisiin, mutta laajemmalti positiivisiin ilmiöihin. Nyt voisi sanoa näin, no henkilö, joka lukee tämän kirjan läpi ajatuksella, siis paneutuu positiivisiin tunteisiin kirjan laajuisesti. Ja tämän seurauksena hän tulee ajatelleeksi, nyt sanotaan vaikka myötätuntoa, niin eri tavalla kuin jos hän niin ajattelee, joo, kyllä mä tiedän myötätunnon. Ja nyt sitten tämän seurauksena voi käydä näin, että hänen ajattelunsa vaikka myötätuntoa koskien, niin joltakin osin muuttuu ja kytkeytyy johonkin sitten muihin tunteisiin, muihin positiivisiin ilmiöihin niin, että jossakin reaalisessa tilanteessa niin tämä henkilö sitten tulee toimineeksi tosiasiassa toisin kuin hän olisi tehnyt, jos hän ei olisi avannut omaa mieltään niille oikopoluille, mitä se
harkinnan prosessi, minkä se kirja puolestaan niin tämmöisenä alustana hänelle mahdollistui, niin teki. Ja siis vielä yhdellä tapaa sanottuna, että jos kun mä tämän listan laadin, ja tämä on nyt ihan subjektiivinen lista, että mä esimerkiksi en väitä, etteikö löydy vaikkapa positiivisista tunteista jotakin muuta kirjaa, joka mahdollisesti jonkun kannalta parempi kirja. Mulle nämä on olleet fundamentaalisia kirjoja. Et siis mä oon saanut just näistä nimenomaisista kirjoista ihan siis tosi paljon ja jatkuvasti saan. Mutta siitä silti seuraa, että sun pitäisi just niin kuin noiden kirjojen kautta mennä niin sen sun oman harkintakyvyn kehittämisen mun mielestä elintärkeäseen prosessiin, mutta jos sä meet, niin mitä tulee syntymään on enemmän kuin jos sä et tee sitä. Ja huomakkaa, että tämä ei ole sellainen väittämä, jonka olisi vaikkapa ehdollistettu sille, että vaikka mikä olisi joku sun mitattava älykkyysosamäärä tai miten sä niin kirjoitit ylioppilaskirjoituksissa tai miten sä oot niin jossakin tenteessä pärjännyt. Siis siihen katsomatta, miten sä oot missään pärjännyt, niin sä tuut olemaan ihmisenä enemmän, jos sä itsellesi ton chanssin annat. Mutta kulttuuri ei työnnä sitä chanssia sulle jonakin semmoisena, joka ikään kuin, automaattisesti toteutus, on se mun väittämä tässä. Sun pitää erikseen hankkiutua niihin tilanteisiin, missä sitten se tässä suhteessa sun oma kasvu voisi tapahtua. Siis sanotaan vielä yhdellä tavalla, ja nyt ehkä pikkasen toisenlaisella sanastolla. Yksi on semmoinen tapa simuloida meidän merkityksellisen kokemisen kykyä, jota me olemme täällä soveltaneet. On ollut paitsi semmoisten esimerkkien, mitä mä oon kertonut, ohella se, että mä oon näyttänyt jonkun lyhyen videon pätkän. Mä saatan joskus kuvata, millainen se videopätkä on, jotta sitten sun huomio kohdistus niihin elementteihin siinä kyseisessä videonpätkässä, jotka musta on se jonkun teeman kannalta, kun tarkastellaan erikoisen hedelmällisiä. Sitten on saattanut olla, että mä en kauhean paljon edes kuvaa sitä, koska mä pidän suotavampana, että vaan katsotaan se ja sitten lähdetään avaamaan sitä. Nyt mä kuvaan 3 tällaista piirrettä yhdestä mun aivan suosikki videopätkästä, joka mä toivon on samanaikaisesti myöskin jotain sellaista, mihinkä nähden sun oma kokemus siitä, mitä tässä salissa on tapahtunut, niin voisi olla kiinnostavalla tavalla jäsentävä. Nyt mä rohkenisin tällaista sanastoa tässä kohdassa käyttää, että nämä 3 ulottuvuutta, mitkä mä tässä nyt nostan suhteessa tähän videonpätkään, niin samanaikaisesti tulisi tarkasteluun jonakin sellaisena, joka meissä olevan ihmisenä olevuuden perusrakenteen vuoksi niin tarjoaa erikoisen epälineaarisia kehitysmahdollisuuksia. Siis, että sikäli kun meidän kauttamme jotakin ihmeellistä voi tapahtua suhteessa tilanteeseen, suhteessa siihen panokseen, mikä me siihen tuomme, niin tässä on minusta siis 3 sellaista ulottuvuutta, sellaista kyvykkyyttä, jotka erikoisella tavalla niin sen lupauksen sisältää, josta ensimmäinen niin on läsnäolevuus. Et nyt jostakin syystä ihminen on herkkä tilanteille enemmän tai vähemmän, mutta monet tilanteet on sellaisia, että sun ei tarvitse välttämättä olla hirveän läsnä sille tilanteelle, jotta sä pärjäät siinä tilanteessa suhteessa niihin vaateisiin, mitä jostakin sun kohdistuu sen tilanteen kannalta. Ja josta sitten seuraa, että ihminen saattaakin sitten ajautua läsnäolevuuden suhteen niin etenemään oikeastaan yllättävän paljon sordinolla. Että ikään kuin sillä henkilöllä on käsijarru päällä koko ajan enemmän tai vähemmän läsnäolevuuden suhteen. Samanaikaisesti tämän kanssa me tiedämme, että ihminen pystyy erilaisilla tavoilla kehittämään omaa läsnäolevuuden kykyään. Että erilaiset mindfulness-tekniikat esimerkiksi saattaa tässä olla niitä konsteja. Niitä on kaikenlaisia myöskin sellaisia tekniikoita, minkä kautta ihminen voi omaa läsnäolevuuden kykyä kehittää. Nyt sun kannalta, jos ajatellaan sitä, että sä otat sussa siis nyt jo olevan kyvyn olla läsnä, niin semmoisessa asiassa, mitä sä haluat kehittää. Niin mitä se voi sitten tarkoittaa suhteessa toisiin ihmisiin on aika dramaattista, jos se läsnäolevuus on jotain sellaista, joka sen toisen kannalta on itse asiassa niin merkitsevää. Ja sitä kautta voi syntyä myöskin sellainen yhteys, joka on oikeastaan aika hämmästyttävä niin sen kantokyvyn osalta, mikä siitä sitten teistä yhdessä syntyy. Jonakin sellaisessa suunnassa, mitä mä tässä nyt kutsun
paremman puutteessa niin rinnalla olemiseksi. Siis, että ihminen voi kokea siitä toisesta ihmisestä hämmästyttävää rinnalla olevuutta, joka ylittää valtavasti sen, että mitä se toinen ihminen todistettavasti siihen tilanteeseen on tuonut. Jos mä ajattelen nyt jälleen tätä tapahtumaa 5. päivä tuossa ulkopuolella, niin mun kannalta niin se ehdottomuus, se heittäytyvyys, millä Jaakko siinä tilanteessa oli mun rinnalla, oli niin kuin ihan jotain valtavaa. Se on niin kuin täysin jotakin niin kuin, ainutkertaista niin kuin kokemuksena. Myöskin sen takia, koska se oli siis niin salaman nopeata, että siinä ei ollut minkäänlaista ikään kuin semmoista niin kuin kysymystä, edes niin kuin sekunnin murto-osaa, että olenko tässä rinnalla vai enkä ole tässä rinnalla, vaan että me kohtamme tämän niin kuin yhdessä, joka on juuri se rinnalla olevuuden ulottuvuuden tällainen niin kuin keskeinen tunnusmerkistö. Niin rinnalla olevuus teema numero 2 tässä videon pätkässä, joka tulee olemaan musiikkiesitys. 3 minuuttia on siinä kesto. Ja kun se lähtee liikkeelle, niin tämä laulaja, espanjalainen tenori Placido Domingo, niin sä aistit saman tien, ja siihen katsomatta kuinka paljon sä nyt just tämmöistä musiikkia harrastat, niin sä aistit kuitenkin saman tien, että hän on todellakin läsnä sille, mitä hän tuossa on tekemässä. Et siis inhimillisellä tasolla niin sä kykenet havaitsemaan toisesta ihmisestä läsnäolevuuden. Hän on saattanut laulaa sen laulun 200 kertaa, mutta sä aistit saman tien, hän on täysin läsnä tällä kertaa, tälle kerralle, nyt kun me saamme hänet siinä tilanteessa seurata. Siis läsnäolevuus. Tenor 1, kun laulaja aloittaa. No sitten hetken päästä kuvakulma muuttuu, ja kuvaan tulee toinenkin henkilö, joka toinen henkilö on kapellimestari Zubin Mehta. Mutta kapellimestari Zubin Mehtan kannalta tämä toinen vaihe tässä kappaleessa on melko helppo tämmöisen huippuorkesterin, mitä hän siinä johtaa, niin soittaa, minkä johdosta hän ei kovin paljon siinä orkesterin päin niin toimi. Hän sallii itsensä nauttia musiikin kauneudesta, hän on osittain silmät kiinni, mitä siis kapellimestari tietysti harvoin tekee, koska he tekee paljon työtään silmillään. Mutta tässä tapauksessa niin tämä huippuorkesteri pystyy tämän hoitamaan ilman, että hän tässä kauhean paljon mitään tekee sen kummempaa. Hän sallii itse nauttia musiikin kauneudesta, osittain silmät kiinni, mutta sitten hän tekee jotain, joka meidän kannalta ja tämän teeman kannalta on erikoisen tärkeää, joka on se, että hän kääntyikin tämän laulajansa puoleen. Niin tällaisessa, niin kuin mä sanoisin, rinnalla olevuuden hengessä, että hän synnyttää erityisellä tavalla merkitsevän inhimillisen yhteyden niin tähän laulajansa sanomatta mitään tai tekemättä mitään sen kummempaa. Tavallaan hyvinkin banaalisti. Mutta ihminen kykenee sen banaliteetin kautta luomaan sillan kirkkaudesta kirkkauteen. On tässä se ajatus. Eli kun kapellimestari kääntyy laulajansa päin, niin silloin siis tämä rinnalla olevuuden teema on se, mitä mä pyytäisin, että pitäisit silmällä, koska sä tunnistat tämän teeman, ja mä uskon, että sä oot saattanut kokea sen teeman myöskin täällä salissa. Jossakin keskustelussa on saattanut ilmetä joku niin kuin tilanne, kun sä oot lähtenyt jonkun ihan tuntemattoman henkilön kanssa samanaikaisesti noissa rapuissa, vaan alkanut jutella, on saattanut synnyttää niin kuin rinnalla olevuuden tilanteen, tai jostakin muusta tilanteesta, niin sä tunnistat sen ilmiön. Ja sitä kautta myöskin ehkä sitten sen kolmannen ulottuvuuden, joka on ehkä erikoisen dramaattinen ja erikoisen myöskin harvinainen, mutta se harvinaisuus ei poista sitä mahdollisuutta. Niin meille yhdessä toisten ihmisten kanssa niin synnyttää jotain sellaista, joka suhteessa niihin alkuehtoihin on niin kuin hämmästyttävän paljon enemmän kuin mikä näytti mahdolliselta ennakolta. Mutta koska me olimme niin läsnä sille nykyisyydelle, siinä tilanteessa, sille erityisyydelle, mikä se olikaan, ja sitten sen lisäksi rinnalla toisimme nähden, niin syntyikin jotain ihan huikeeta suhteessa siihen haasteeseen, mikä oli käsillä, joka tässä tapauksessa, tämä lauluesitys, niin on loppuvaiheessa tätä kappaletta, kun tullaan tilanteeseen, missä kapellimestari tulee uudelleen kuvaan, sä aistit hänen olemuksensa muutoksen, hän on erittäin vaativa nyt orkesterille, mutta samanaikaisesti hän seuraa niin tätä laulajansa erittäin hienovaraisesti. Laulaja siinä aluksi hiljaa, hän on kädet kasvoillaan keskittyen, kun hän tietää tämän loppuhuipennuksen vaativuuden, niin silloin lähtee liikkeelle siis tämä maagisen nosteen
niin inhimillinen perusmahdollisuus niin meidän silmien edessä tässä esityksessä. Niin nämä 3 ulottuvuutta mielessä, niin katsotaan tämä 3 minuutin pätkä. Okei, nyt jos te ajattelette siis tätä inhimillistä mahdollisuutta, mikä tuossa tapauksessa konserttimusiikin kautta niin, realisoitu, siis inhimillisenä mahdollisuutena, niin silloin se tarkoittaa siis sitä, että siinä konstituutiossa, mikä meitä määrittelee ihmisinä, on erilaisia erityispiirteitä. Ja osa niistä erityispiirteistä on sellaisia, että sä pystyt niistä saamaan otteen luonnontieteen menetelmillä, niin kuin ne tällä hetkellä tunnetaan. Jota ilmiöitä sitten esimerkiksi niin Meilahdessa oli mun kannalta hyvinkin vaikuttavalla tavalla käytössä niin myöhäisiltapäivästä ja illasta niin kuin 5.3. Mutta sitten on sellaisia meidän ihmisenä olevuuden olemuksen puolia, jota nykyisillä luonnontieteen menetelmillä kenties ei saadakaan kovin hyvin niin, haltuun, mutta joka silti on osa sitä meidän mahdollisuuttamme elää rikasta ja toisia ihmisiä rikastavampaa elämää. Ja joka puolestaan sitten voisi saada meidän oman ajattelumme kautta vauhtia suhteessa meidän tästä eteenpäin toteutuvaan reaaliseen elämään sen kautta, että olemme riittävällä intensiteetillä, riittävällä paneutuvuudella, riittävällä harkinnalla, myöskin riittävällä eläytyvyydellä niin ajatelleet sitä kyseistä mahdollisuutta, jotta sitten jossakin tilanteessa, joka yhtäkkiä syntyy täysin ennalta aavistamattomana, niin sä ehkä voisitkin olla niin rinnalla. Kenties jopa niin, että sit siinä tilanteessa, missä sä oot rinnalla, johonkin nähden, niin syntyy jotain sellaista, joka ilman sitä rinnalla olevuutta siinä tilanteessa ei olisi syntynyt. Mutta jos ei olisi syntynyt, niin se hinta olisi saattanutkin olla kauhistuttava. Ja nyt siis, no mä sanon tämän vähän toisella tavalla vielä, että muun tekee siis valtavan vaikutuksen, aina kun mietin siis sitä tosiasiaa, että Suomen sotaponnistuksessa niin siis tämä ilmiö niin oli niin kuin hyvin erityinen tämä, että vainajat tuodaan siis oman maan multiin. Ja kun mä tapasin tuon Sotainvalidien veljesliiton toiminnanjohtajan, semmoisen herra Saaren kerran, mä kysyin, että mistä toi oikein niin tuli toi käytäntö, niin hän sanoi, että no se oli tietenkin aika erikoinen käytäntö, että sodan alkuvaiheessahan siis se käytäntö oli sama kuin se nyt on ympäri maailman ollut, että vainajat haudataan sinne, missä on kaatuneet, kun se on niin kertakaikkinen vaiva, joka vie niin kuin väärään kohtaan voimavaroja, niin kuljettaa, järjestää se kuljettaminen, niin nämä kaatuneet takaisin kotimaahan, jonnekin satojen kilometrien päähän. Ja näin ollen sitten sodan alkuvaiheessahan se oli se käytäntö, että vainajat haudattiin sinne lähelle rintamaa. Mutta eteläpohjalaiset naiset totesivat, että tämä ei käy meille. Että me haetaan meidän omat pojat pois. Ja näin sitten syntyi se käytäntö, joka levisi ja tuli käyttöön osana Suomen sotaponnistusta, joka de facto synnytti maagisen nosteen. Ja jos taas edelleen sitten mä ajattelen sitä tilannetta tuolla ulkopuolella, niin tämän kamppailun niin käynnistyttyä täysin odottamatta,
niin mun kannalta siis Jaakon läsnäolo siinä tilanteessa, Jaakon rinnalla olevuus siinä tilanteessa, niin de facto synnytti siis sellaisen jotenkin niin kuin ilmiön, johon esimerkiksi liittyy mun kannalta siis se, jälkikäteenkin ajattelen aivan niin kuin ällistyttävä asia, että kuinka niin kuin mahdollista, että mä saan niin kuin puukon terästä kiinni. Niin mä kuitenkin sitten sain kiinni. Ja koska mä sitten sain kiinni ja pystyin pitämään sit puukon terästä kiinni, niin tämän seurauksena kamppailussa niin se puukon terä ei niin kuin sitten pystynyt tekemään, mitä se olisi pystynyt tekemään, jos en mä olisi saanut siitä kiinni. Ja siis, että se voimavarasto, mikä siinä tilanteessa siis, tämä on se pointti. Mä koen, musta ihmisenä niin se syntyi osittain siis jostakin sellaisesta lähteestä käsin varmaankin, jotka ikään kuin on mun ihmisenä olevuutta, mutta ne on sellaista ihmisenä olevuutta, joka liittyy toisiin ihmisiin ja tästä tapauksessa erikoisesti siihen, mitä Jaakosin tilanteessa oli. Joka on siis meidän ihmisessä oleva sellainen mahdollisuus, jota sitten niin tämä mun seuraava päättävä esimerkki toivoakseni vielä esiin hahmottaa. Tämä on nyt esimerkki, minkä mä luulen, että mä olen oikeastaan tässä vuosien mittaan, niin kaikki sellaiset tilanteet oikeastaan, ainakin kaikki Pafos-seminaarit, jotka minusta on niin kuin todella merkityksellisiä, jossa siis ikään kuin se tilanne sallii, niin riittävän hienovaraisen merkitystarkastelu, niin mä olen päättänyt tällä esimerkillä. Tämä on niin kuin tavallaan vähän merkillinen esimerkki, mutta mä sen haluan tässä kuitenkin teidän kanssa jakaa. Että siis, että se, aikanaan niin 90-luvun alussa niin mä tutustuin silloiseen ralliajaan Ari Vataseen ja hänen puolisonsa Ritan kautta, joka oli Pipsan ex-kollegoja Finnairilta ja Pipsan kavereita. Ja me törmättiin niin sattumalta heihin niin keskustassa, meidän pojat oli pieniä, äitini oli heidän kanssaan. No sitten me tultiin meille siinä yöllä meillä oli sellainen vapaa-ilta siinä, niin kyllä muuhun teki vaikutuksen, kun rallin maailmanmestari ensimmäiseksi halusi nähdä meidän nukkuvat lapset. Koska jos sä katsot nukkuvia lapsia, sun omia nukkuvia lapsia tai ketä tahansa nukkuvia lapsia, mä sanoisin, että se mikä lapsissa on lähtökohtaisesti niin määrittelevää, joka on siis heidän energiansa, ei varasta huomiota, jolla sä voit nähdä siihen siis elämän ihmeeseen ja siihen elämän ihmeeseen liittyvään siis fundamentaaliseen haurauteen niin kristallinkirkkaasti. No sitten me aletaan siellä juttelemaan ja tietenkin minua kiinnosti Arin ralliura ja hän on hyvin värikäs. Niin Ari siinä kuvailee ralliuransa ja vuoden 1981 rallin maailmanmestaruutta ja pari Dakar-voittoja. Ja sitten hän niin kuin sanoi näin, että yksi kyllä tällaisia suurimpia hetkiä, mitä hänen ralliurallaan tässä on ollut, niin liittyy Jyväskylän suurajoihin, joka tietenkin suomalaisille kuskeille on muutenkin erikoisasemassa. Niin hänkin on tullut tunteisiin valtavasti ihmisiä sieltä reitin varrelta tässä vuosien mittaan. Ja usein kuitenkin ajetaan samoja pätkiä ja siellä on huoltopisteitä ja muuta. Niin hän on tullut tuntemaan tosi paljon ihmisiä, niin sitten hän tutustui tämmöiseen perheeseen lähellä Myhimpään pikataivalta, joka oli yksi hänen suosikkipätkiään, jossa perheessä niin oli 2 poikaa, jotka oli pyörätuoleissa nämä pojat. Ja muun muassa yhtenä vuonna niin hän sanoi, niin hän järkkäsi, että kaikki kärkikuljettajat pysähtyy harjoituksessa niiden poikien luona ja sitten kirjoitti semmoisia sinisiä vihkoja, mikä heillä oli, niin nimikirjoitukset. Mutta sitten yhtenä vuonna niin Ari sanoi, että ne pojat ei ollutkaan siinä, missä ne niin kuin normaalisti oli harjoituksen aikana. Että he asuivat hyvin lähellä sitä tietä ja sellainen postilaatikko, että ne oli yleensä siinä, mutta ne ei ole olleet harjoituksen aikana. No, eihän ollut aikaa selvittää, että mistä on kysymys. Mutta itse kisoissa niin hänen tiimillä on huoltopiste lähellä sitä, missä ne pojat asuu, niin Ari tulee siihen huoltopisteeseen ja hyppää ulos autosta. Mekanikko alkaa työstää siinä autoa kuntoon sitä seuraavaa pikataivalta varten, mutta sitten Ari menee juttelemaan kyläläisille, joka on tämä hänen tyylinsä. Mites täällä? Ja mites Kimo ja Pasi? Mä en nähnyt Kimo ja Pasia, kun oltiin täällä testeissä. Miten he mahtaa pärjäällä? Niin kyllä sanoi, että sä kuulu, Ari. Et sä kuulu, että Kimmo ja Pasihan on kuolleet. Että heillä oli tällainen MS-tauti, joka siinä versiossa, mikä heillä oli, jos siis lihakset siis rappeutuu pikkuhiljaa. Ne oli ottanut sitten silloin edellisenä vuonna
niin lopullisen hinta sen pojat oli kuolleet. No, Arizona menee takaisin ralliautoon, lähti ajan kohti pikataivalta, asettaa siinä oman elämänsä ongelmia vähän laajempaan mittasuhteeseen. Ajattelen sen perheen kohtaloa, ja hän siinä ajaa myhimpään pikataivaalle, no se on hänen suosikin pätkiä, mutta ennen kuin tullaan sille pätkälle, niin siinä on niiden poikien kotitalo. Ja kun hän lähestyy tätä kotitaloa, hän näkee, että tällä kertaa siellä on vain yksi hahmo postilaatikon vieressä, ja se on näiden poikien Väinö isä. Niin Arizona ajattelee, että tuossa on mies, että hän ei voi sivuuttaa. Hän tulee tällä ralliautolla, pysähtyy tämän isän kohdalle. Kiitos, kun sä pysähdyit. Ehkä sä oot kuullut, miten meidän pojille tässä on käynyt. Kiitos vaan niistä kerroista, kun sä lähetit postikortteja pojille, mutta varsinkin mitä sä teet kisoissa, kun sä ajoit tuosta ohitse ja morjensit sieltä autosta pojille. Niin se aina antoi niin paljon voimia. Mutta nyt kun pojat on poissa, niin hänellä olisi semmoinen viimeinen pyyntö, että jos sä voisit tänä vuonna omistaa sun ajon tuossa seuraavalla pätkällä niin meidän poikien muistolla. No, tämä isä alkaa itkemään, Arizona hän lähtee sen itkevän isän luota, alkaa itse aivan hysteerisesti itkemään. He tulee hänen ruotsalaisen kartturinsa kanssa siihen pikataipaleelle lähtöpaikalle 2 kilometrin päässä tästä, mistä me oltiin tavattu Väinö, isä. Jos täältä tulee ralliauto lähtöpaikalle, sekunnit kuluu, lähtö lähestyy, siellä kierrokset nousee moottorissa, siis tuleliesket iskee pakoputkista, siellä oli sisällä siis rallin maailmestari itkiä. Ari sanoi, me ajettiin Mitsubishilla, mutta se Mitsubishi, millä me ajettiin, niin sitä oltiin vasta kehittämässä, se ei ollut oikein kilpailukelpoinen, me ei oltu mukana kärkikamppailussa. Mutta kun lähtölippu heilahti, niin hän tiesi, mitä oli tehtävä. Ja hän ajoi pohjaa sinä vuonna myhin päässä niin kunnianostuksen niille pojille. Että on hänen ralliuransa niitä hienompia hetkiä. No huomakaa, että jos nyt sanotaan tässä kohdassa, okei, Esa, että tämähän puhutteleva tarina, että itsekin menettelisin noin, jos mä olisin maailmantason rallikuski. Itse asiassa, tuossa kun ajattelen tarkemmin tuota aikaisempaa esimerkkiä, jossa Zubin Mehta oli niin hienosti niin kuin rinnalla Placido Domingon nähden, niin toi, mitä meikäläinen toimisi just nimenomaan sellainen kapellimestari. Siis mehän voidaan käydä jokainen esimerkki läpi, mitä me ollaan täällä käsitelty. Siitä näkökulmasta, että jos sä olisit ikään kuin jotain muuta sen ympäristön osalta, kuin missä sä nyt toimit, niin sit siinä ympäristössä saisit itse asiassa myöskin ihmisenä sellainen, kuin mitä nämä ihmiset, jotka meidän esimerkiksi on koskettanut, siinä heidän ympäristössään olivat. Joo, nähdä voi sanoa, no toi on tietenkin mahdollinen ajattelutapa, mutta mä en usko, että toi on kauhean rehellinen ajattelutapa tosiasiassa. Ellei sä sitten lähdet todellisuudessa virittämään sitä ja haastamaan sitä sun omaa ihmisyyttä sellaiseksi, että on se tilanne millainen tahansa, niin sä toimit niin kuin siinä ympäristössä sitten, että tulee se kuinka nopeasti tahansa kohdalle, niin sen mukaisesti, mihin sä niin oikeasti uskot. Niin tämä edellyttää sellaista työtä, mitä me täällä ollaan tehty tämän kevään kuluessa, mun mielestä. Siis se edellyttää sitä, että me alistamme oman ajattelumme niin sellaiselle harkinnalle, missä me asetamme asioita niin merkitysyhteyteen toisessa kanssa paneutuvasti. Ja myöskin niin, että siinä on riittävää ajallista jännettä siinä paneutumisessa, jotta siinä meidän omassa ajattelussa, omissa aivoissa ehtii jotain todellisuudessa tapahtua. Sellaista, joka sitten tiukan paikan tulle, ne realisoituu niiden arvojen suuntaisesti, mikä meidän arvot on, itsemme likoon laittamisena, toisesta ihmistä välittämisenä, myötäelävyytenä, mitä se kaikki onkaan, siis sellainen, mitä mä uskon, että jokainen meistä todellisuudessa sydämessään haluaa ilmentää. Niin tässä suhteessa mä toivon, että se, mitä tässä salissa on tapahtunut, olisi ollut edesauttavaa sun oman prosessin kannalta. Mä toivon, että ne videotalentit jonkun asteisesti tässä suhteessa myöskin on jatkossakin hyödyllisiä, ja mä toivon näkemämme teidät täällä jossakin muualla niin uudestaan niin kuin tässä niin vastaavassa pyrkimyksessä, joka tämä meidän pyrkimys on, joka siis pyrkimys ei ole kuunnella, mitä Esa Saarinen jostakin asiasta ajattelee, vaan että sä kuulet, mitä sä itse tarkemmin ajattelisit jostakin asiasta ajattelet. Sellaiset asiat, millä on niin todellista merkitystä. Niin näihin sanoisin, mä olisin päättänyt ja kiittänyt tästä ja keskittymisestä, ja vielä kerran kiitos niistä erilaisista välittämistä, mitä mä oon saanut, niin on
tapahtuman jälkeen ja näistä mieleenpainuvista aplodeista ennen tätä luentoa. Ja sitten samalla mä ehkä sanoisin, että jos on yksi henkilö tässä salissa, joka erityisesti ansaitsee kiitoksen, niin se on kyllä Jaakko Korhonen. Okei. Moneskohan haastattelu tämä on sulle tänään, varsinkin tässä luentoyhteydessä, mutta mitkä fiilikset? Ihan mahtavat on fiilikset kyllä. Musta tämä toteutui ihan tosi kauniina. Ja sillä jos mä ajattelen sen professionaalisesti, niin kyllä toi musta niin kunnollinen juttu. Että se kuitenkin tietysti ennakkoarvioissa oli vähän jännittävää, että miten mä edes fyysisesti pärjään. Ja sitten, että saamme pidettyä ne sinfoniset kaaret ja sellaiset moninaisuudet, mitkä mä toivon, että siihen ehkä voisi sisältyä, niin riittävän sellainen kirkkaina. Ja musta ne pysyy kyllä aika kirkkaina. Et osaltaan varmasti vaikutti se, että ihmisten oli heti tuossa sisään tulossa tosi kauniltavaa kannustavia ja sillä oli semmoista luonnollisuutta myöskin, että se ikään kuin ei dramatisoinut tuota asetelmaa väärällä tavalla, tuonut siihen semmoista tunteikkuutta, joka olisi sitten syönyt voimia. Ja sitten toi lataus, mikä salissa oli, joka tietysti jo muillakin kerroilla ollut hyvin semmoinen ehyt ja kohottava, oli aivan erityisellä tavalla sitä nyt tällä kertaa, joka antoi mun kannalta siihen sellainen tilaa, että se jotenkin kulki tämä kokonaisuus. Ja sillain, jos mä ajattelen niitä melodisia ihan kuin osateemoja, niin usein mulla on sellainen tunne jostakin, että se ei oikein tullut kunnolla välttämättä joku, mutta tällä kertaa mulla aika nyt ei ole sellaista tunnetta, että musta toi kaikki kyllä oikeastaan toteutui niin kuin mä ehkä olin ajatellut, että voisi parhaimmillaan tapahtuakin. Et musta on kyllä ihan tosi hieno kokonaisuus saada tehdä. Joo. Mä oon kyllä samaa mieltä, että tämä jotenkin lensi. Tuntui siltä, että tämä todella niin kuin kohosi koko luento, ja se oli jossain siellä Yle-rekisterissä ehkä sit koko luento niin kuin kokonaisuutena. Millaista sun oli itse valmistautua tähän luentoon? No, oli se jossain määrin hankalampaa kuin tavallisesti. Yksi oli se, että mä huomasin, että mulla oli tosi vaikea tehdä mitään slideja aluksi. Että mulla oli suunnitelma ensin, että mulla ei olisi mitään heijasteet ollenkaan, koska tuntui siltä, että mä jotenkin joudun liian semmoiseen kapeeseen kaavaan, ikään kuin liian jotenkin yksioikoiseen sointiin, jos mä niin teen. Mutta sitten kun mä olin tehnyt itse asiassa semmoisen jäsentelyn, niin kuin mä tykkään tehdä tuollaiselle käytetylle A4-kirjekuorille sinne toiselle puolelle, mikä on puhdas. Niin sitten mä ajattelin, että ehkä tämän pystyisi sittenkin loppujen lopuksi tekemään myöskin slaidimuotoisena niin, että se olisi jotain. Varsinkin se siis vapaapulsatiivinen Leif Life sinfonia-ajattelu kohta, että se on ehkä niin kummallinen, että jos mä vaan sanon sen, niin se ihmiset ei usko, että mitä mä sanoin oli, mitä mä sanoin, niin rohkaisi siihen, että mä sitten ihan vielä tänään aamullakin niin sitä tarkentelin tuota kokonaisuutta, että se tavallaan sävymaailma kysymys sit on sellainen, mitä ei pysty ennakolta varmasti tietää, että miten hyvin se menee, mutta joka on ihan siis tietysti oleellista, että miten vaikka nyt tässä tapauksessa se, että miten se tapahtuma eläisi tässä tilanteessa, ettei se tulisi jotenkin väärällä tavalla mukaan. Mutta mä koen, että ja sitten kun mä en tiennyt, että miten kiittää riittävän jotenkin kauniisti Jaakkoa, niin mä olin oikeastaan onnellinen siitä, että se nyt meni tämmöiseksi ikään kuin kollektiiviseksi kiitokseksi sen lopun kautta, niin kuin se meni. Siinä oli kyllä niin paljon kauniita hetkiä.
tässä luennossa. Niin, siis että siis toi sinfonioissa on sellaisia ikään kuin, niin kuin sanotaan vaikka Tchaikovskin pateettisessa sinfoniassa siinä ekas jaksossa, niin on siinä jossain 4 minuutin paikkeja, 40 sekunnin, ihan mielettömän kaunis kehittely. Niin mä jotenkin ajattelen, että se on hienoa, kun luento olisi sellainen, että siinä olisi sellaisia niin suvantoja, vaan semmoista jotenkin, että semmoinen joku ihana maisema paljastuu ja sieltä tulee esiin. Mutta taas toisaalta kuitenkin niin, että siinä on sellaista moniulotteisuutta siinä orkestroinnissa, että eri instrumentit pääsee esiin ja niin päin pois. Et nyt jos mä tätä kertaa ajattelen myöskin suhteessa siihen, mikä usein mulla on semmoinen, että mitä mä itse asiassa haluaisin tehdä enemmän kuin mä sitten loppujen lopuksi luennolla teen, joka on, että mä kuvaan sitä lähestymistapaa, niin nythän mä sitä tein enemmän kuin monasti muulloin. Ja musta tuntuu siitä, että se sopii tuohon tilanteeseen. Ainakin mä oon onnellinen, että mä nyt sitten sain tilaisuuden niin sitä mun lähestymistapaa yrittää kuvata sillä kokoavasti ja niin kuin mä itse ajattelen sen. Se oli just tämä ajatuksen liike. Voi olla jopa tärkeämpää kuin tiede. Se on todella hienosti sanottu ja se tuli tuossa niin selkeän hyvin ja mielettömän hyvin niiden esimerkkien kautta esille. Ja nyt mä tiedän, että meidän kamerasta taitaa loppua muuten akku, joten me voidaan jatkaa tämän jälkeen, mutta mitäs nyt sitten? Jatkuuko tämä vuoden päästä seuraavaksi? No tämä jatkuu vuoden päästä seuraavan kerran. Et tietysti mulla on kaikenlaisia muita luentoja tässä sitä ennen tulossa, mutta että tämä nimenomainen erityisyys, niin tämä on vuoden päästä keväällä. Ja sitten Pafokset. Niin Pafos on nyt jo pääsiäisenä, että se on suuri innoittavuus ja tietysti kesällä myös. Sitten vaan hyvää kevättä. Kiitos samoin.